Okei, tervetuloa kaikille siellä, kuka missäkin olette, tähän meidän elokuvistako työhyvinvointia hankkeen loppuseminaariin. Me ihan tarkoituksella laitoin tämän tämmöisen kysymysmuotoon, että elokuvistako työhyvinvointia ihan sen takia, että sehän oli semmoinen lähtölaukaus se kysymys, että voisiko niitä hyödyntää tässä tämmöisessä työhyvinvoinnin kehittämisessä. Se, mitä on luvassa tänä päivänä on, mä en tiedä kuinka hyvin teille näkyy toi aikataulu, mutta niin ihan ensimmäiseksi tuossa ihan kohta katsotaan semmoinen lyhyt 15 minuutin videokooste siitä, että mitä tässä on tehty 1,5–2 vuoden aikana. Ja sen jälkeen 12.30 Luotain Consultingista Pia Vilanen kertoo vähän kokemuksia tästä draamahankkeesta. Ja sen jälkeen työyhteisövalmentaja Pertti Ratilainen, joka on myös ollut tässä hankkeessa mukana. Varmaan kertoo myös kokemuksistaan tässä hankkeessa, mutta sitten hänellä on ihan oma teemansakin, kuin luottamuksen taustalla on totuus. Ja sitten sen jälkeen meillä onkin tämän työkirjan esittely. Työkirja on tämän meidän hankkeen tämmöinen yksi lopputuloksia. Tässä se on 60 sivua tekstiä, silkkaa asiaa. Se on myös teidän saatavilla siellä. Pauliina Tiuraniemi yliopistolta esittelee sitä pääosin ja mä autan sen, mitä sitten pystyn meidän osalta. Ja niin sen jälkeen 13.15 meillä on tämmöinen 15 minuutin tauko, jonka jälkeen on tämmöinen 40 minuutin luento, jonka pitää aivotutkimuksen professori tuolta Aalto-yliopistosta Iiro Jääskeläinen. Hän puhuu tarinoista aivoissamme. Jatketaan tätä tarinateemaa vielä tämä päivä ja jauhetaan kyllä sitä ihan loppuun saakka. Minkä jälkeen meillä on paneelikeskustelu, jossa on mukana Pertti Ratilainen. Iiro Jääskeläinen on myös mukana etänä Moskovasta saakka. Sitten on Päivi Roiha, hyvinvointi- ja mentaalivalmennusyritys Roihahduksesta. Ja sitten on Teppo Nuutinen täältä Tampereen ammattikorkeakoulusta, joka oli tässä hankkeessa tärkeä tämmöinen kivijalka. Ja niin oikeastaan pitemmittä puhetta, mehän ollaan etuajassa, jos me aloitetaan ihan nyt, ja voitaisiin katsoa silleen se videokooste tässä ihan ensimmäisen. Iiro Jääskeläinen, aivotutkimus. Hetkinen, väärä, se elokuva. Anteeksi yleisölle, silleen tämmöistä tapahtuu aina silloin tällöin. Tarinankerronnassa ja käsikirjoituksessa konflikti on aivan äärimmäisen tärkeä, jotta se tarina syntyy. Se. Normaali elämässä mehän pyritään automaattisesti, vaistomaisesti aina välttämään konfliktia. Me ei haluta olla sen kanssa tekemisissä. Mutta me ollaan kuitenkin kiinnostunut katsomaan ja seuraamaan, lukemaan tarinoita. Ne kaikki tarinat perustuu konfliktille. Käsikirjoituksen opettajakollegani Teppo Nuutisen kanssa kerran pohdimme, että draaman tekijäthän ovat vuosituhansia jo tutkineet ihmisten pelkoja ja heikkouksia ja niiden seurauksena syntyneitä ihmisten välisiä konflikteja. Amerikkalainen kirjallisuuden tutkija Jonathan Gottschall on kirjoittanut erinomaisen kirjan tarinankerronnan tärkeydestä ihmiskunnalle. Tuon kirjan nimi on The Storytelling Animal. Yksi hänen perusoivalluksiaan on, että lajiamme voisi kutsua nimellä Homo ficticus, koska todellisuudessa me olemme täyttäneet päiviemme kulun monenlaisilla tarinallisilla elementeillä ja selvästi yritämme tarinankerronnan keinoin prosessoida arkipäivän konfliktejamme. Arkielämässämme pyrimme vaistomaisesti välttelemään noita konflikteja, emmekä missään nimessä ainakaan halua ensimmäiseksi julkisesti esitellä pelkojamme ja heikkouksiamme. Tunnetusti draamaa taas ei synny ilman konfliktia.
Täällä jossain kohtaa silleen, kun sen henkilön täytyy... Käsikirjoittamisen haasteet ovat synnyttäneet lukemattoman joukon oppaita, jossa draaman kirjoittajille tarjotaan työkaluja toimivan ja koukuttavan draaman synnyttämiseen. Vuoropuhelman lopputuloksena syntyi kysymys, voitaisiinko noita samoja draaman tekemisen työkaluja hyödyntää vastaavasti todellisen elämän konfliktitilanteiden käsittelyyn ja ratkomiseen. Teimme ideastamme ehdotuksen yhteishankkeesta Tampereen yliopiston johtamisen ja talouden tiedekuntaan, missä se otettiin innostuneesti vastaan. Että jos tämmöisen hankkeen pohjalta esimiehillä olisi tapa kahdestaan työntekijän kanssa niin käydä syvällisempää keskustelua. Ja sitten taas jälkeenpäin se, että mitä mahdollisesti me ollaan pystytty tuomaan, mikä olisi se muutos, niin tavallaan toi on hirveän palata. Value incongruenssi, eli tämmöinen enemmän ristiriita, niin on sitä, että tavallaan sulla on erilainen arvohierarkia esimerkiksi, ei välttämättä vain yksittäinen arvo, vaan miten sä asetat arvoja niin suhteessa just tähän sun organisaation tai sun tiimiin. Draamaterapiaa ja draaman keinoja on käytetty jo pitkään työhyvinvoinnin kehittämisessä. Katsomme tänään kuolleiden runoilijoiden seuraa. Se tarjoamamme tulokulma olisi henkilöhahmojen analysointi sellaisista elokuvista, joissa henkilöhahmo selvästi joutuu painimaan oman heikkoutensa kanssa, joutuen sen vuoksi konfliktiin, ja kuinka hän myöhemmin selviää tuosta konfliktista kasvamalla ulos heikkoudestaan. Listen, don't mind Cameron. Yeah, sure. He's former valedictorian, National Merit Scholar. Oh, well. Welcome to Helton. Miksi he nyt tuleeko sinne kirjastoon, niin sehän on just vastakkain sitä meidän yhteenliittymisen perustarvetta. Käytetään, miten se näkyy draamassa. Ettei vaan lähdetä siirtämään, että mitä elokuvassa... Teimme ESR-hakemuksen, joka tosin tyrmättiin ensimmäisellä kerralla rahoittajien saatteella. Erikoinen ja omaperäinen erilainen hanke, josta virisi runsaasti keskustelua, mutta haluaisimme teidän laativan vielä tarkennuksia siihen, mitä oikein olette tekemässä. Teimme tarkennukset ja seuraavalla hakukierroksella nappasi. Jos päästäisiin siihen samaan, että ne arkielämässään rupeisivat näkemään eri tavalla tarinoita ja näitä, että ne rupeisivat peilaamaan sitä sen työhyvinvoinnin kannalta, että miten se siinä tarinassa olisi. Aloimme suunnitella ensimmäisiä seminaareja, joissa esittelisimme tulevien tyhypäivien mallia sekä analyysiämme. Kaikki, joilla oli vähänkin tuttuja sopivan kokoisessa PK-yrityksessä, otti yhteyksiä HR- tai päällikkötason yhteyksiinsä. Yrityksen maksimikoko oli noin 200 henkilöä, mutta rahoittajan kanssa saimme sovittua poikkeuksista, joissa kokeneempi yritys toisi pienemmälle kokemustaan. Kätäistä elokuvista tosiaan voi tulla niitä oivalluksia, sitähän me ei voida taata eikä luvata, vaan se vaatii jotakin omakin prosessia, etten voi silleen sanoa, että näin tulee tapahtumaan, mutta katsotaan. Kenelle tämä elokuva on tuttu? Ensimmäinen elokuvaesimerkkimme oli Päiväni murmelina, jossa työhönsä leipääntynyt sääennustaja jää jumiin kaikkein ikävimpänä pitämäänsä työpäivään, joutuen elämään saman päivän yhä uudelleen ja uudelleen, kunnes sitten huomaa, että ainoa keino selvitä tuosta tylsästä työpäivästä on tehdä siitä itselleen mieluisampi ja alkamalla vilpittömästi arvostamaan muita ihmisiä. Ensimmäisen seminaarin kokemuksesta otettiin opiksi ja jalostettiin seuraavia. Mietit ihan muutaman sekunnin ensin itseksesi sitä, että mikä sinulle on tärkeää tällä hetkellä sinun työssäsi? Tässä on varmaan aika monelle tuttuja käsitteitä, kuten työstressi, työuupumus, työtyytyväisyys, työnimu. Eli nämä on niitä asioita, mistä me puhutaan työhyvinvoinnista. Niin kun näette, että meidän päivän teemakin tämmöinen työyhteisö arvojen temmellyskenttänä, niin tuonne niitä leffassa esiin tulleita arvoja ja niiden ristiriitoja on kohtuullisen helppo tuohon kuvioon sitten sijoitella. David Rocki on tutkinut neurotieteitä ja sehän tutkii silloin aivoja ja hermostorakenteita ja muita. Ja toi Rocki on tunnistanut sen ja niissä neurotieteissä on tunnistettu se, että aivot, kun nykyään puhutaan paljon aivoista ja aivojen vaikutuksista. Niin katsotaan, oliko nyt joku vielä jostain muualta. Sitten oli
Te haluatte käydä kaikkien arvot vaikka yhdellä kertaa. Voitte jäädä siihen teidän ryhmän paikalle vaikka vielä hetkeksi, jos mahdollista. Kun nähdään, kun toinen kertoo itselleen tärkeistä asioista, niin silloinhan se on ihana katsoa ihmistä. Vastaanotto oli positiivinen iloitsemista keskustelun näkemistä. Seuraavana olivatkin vuorossa sovitut tyhypäivät, jotka räätälöitiin kullekin osallistujayritykselle hiukan erilaisiksi. Kohdeyrityksinä oli myös itse työhyvinvointiin keskittyviä kouluttajia, kuin myös pienyrittäjiä Lempäälästä ja Kangasalasta sekä suurempaa hoiva-alan yritystä. Eteen tuli kuitenkin hanketta hankaloittava tekijä. Maailmanlaajuinen pandemia. Tätä ei ollut mukaan osannut odottaa. Niin kuin ennen kuin haluaisi varmaan sitä testailua, niin lähinnä niin kuin näitä käytännön järjestelyjä. Tämä aiheutti sen, että toimintaamme jouduttiin nopeasti suunnittelemaan uudelleen erilaiseksi, sellaiseksi, että se oli mahdollista toteuttaa myös etänä. Ja sitten muutamien tällaisten yhteisten aivomyrskyjen lopputuloksena tässä onnistuttiinkin kohtalaisen hyvin. Ohessa on hetkiä muutamista tyhytuokioista eri yrityksissä. Nekin tarvitsee jatkossa monenlaista. Niin. Mutta jos me katsotaan tätä elokuvan hahmoa, niin minkälainen tämä Gas on niin kuin luonteeltaan? Minkälainen henkilö hän on? Selkeästi mun mielestä hän on tuossa porukassa niin semmoinen pomohenkilö ja se täysin edesvastuuton hulttio suorastaan. Haluan aloittaa meidän tässä matkan varrella muistintoon kysymyksessä. Mä kirjasin ne. Joo. Tuli useampiakin sitten, mutta sitä pidetään jo nyt näissä kodassa. Se, mikä mä jo sanoinkin, että kaikki kaikessa, mitä kertoo itselleen, mitä on. Se on tosi tärkeää meidän työssä sitten, kun me noita ihmisiä tuetaan. Niin. Ja tuossa näkyy se, että aika niin kuin se valinta, mistä tuossa jossain alkuvaiheessa tässä samassa kalvossa puhuttiin ja yleensäkin elämässä, niin oikeastaan jos miettii noita päähenkilöitä, niin ne kaikki teki jossain vaiheessa sen valinnan jostain asiasta. Vielä tämä rohkea mies teki se ihan viimekin metreillä, mutta kaikki teki valintaa. Ja sitten sen takia se tavoite saavutettiin ja joku tarve saavutettiin. Enemmänkin pitäisi harrastaa sitä semmoista avointa keskustelua. Kyllä. Ja eikä liikaa tuijottaa sitä omaa napaansa, että tässä kuitenkin ollaan tämmöisessä työssä, missä niin tiimityötä tehdään. Jokainen tyhypäivä myös purettiin ja analysoitiin työryhmämme toimesta, mikä toimi aika hyvin. Ja ajattelin vielä toi Vertexiin ja PRIT:hen kysyä sieltä haastateltavia, niin siitä saa siitä vaikuttavuudesta sitten semmoisen oman siivun. Aina mietittiin, mikä ei toiminut, mitä voitaisiin tuoda lisää, ja yleisön palautteita mietittiin tosi tarkasti seuraavia tyhypäiviä varten. Pandemiatilanteen vaikeutuminen aiheutti sen, että yritysten kanssa sovitun toisen tyhypäivän järjestäminen kunkin osallistujatahon kohdalla olisi osoittautunut liian työlääksi. Tuo toinen tyhypäivä päätettiin korvata yhteisellä etäseminaarilla, joka striimattiin verkkoon. Tervetuloa tähän Draama-hankkeen yritykselle yhteiseen työhyvinvointipäivään. Mutta että Nokialla joku antaisi jotain ilmaiseksi, oli silloin täysin mahdoton ajatus. Seminaarin puhujina olivat Juha Lakkala, joka kertoi omista kokemuksistaan Nokian matkapuhelin teollisuudessa, sekä johtamisesta että alaisena olemisesta. Oli esimies. Ja siinä vaiheessa, kun oli kaikki mennyt huonosti sen eka äänikeitsin jälkeen, niin koko johtoryhmä oli vaihtunut. Paula Rossi taas halusi konflikteista konflikteihin ja saamaan sieltä tavallaan esiin se potentiaali, mikä siinä kehittymisessä voisi olla ja ihmisten erilaisuudessa voisi olla. Että sitten tietysti niillä ihmisen aivoilla on suuri taipumus kertoa tarinoita ja tämä on nähtävissä monissa esimerkiksi neurologisissa potilaissa. Ja aivotutkija Kaisa Hartikainen piti intensiivisen luennon peloista ja konflikteista aivojen näkökulmasta. Kuinka aivojen automatiikka reagoi uhkiin, pelkoihin ja ärsykkeisiin. Seminaarin jälkeen Pauliina Tiuraniemi kävi hankkeeseen osallistuneet yritykset läpi ja teki kyselyn tyhypäivien ja elokuvien henkilöiden raamallisten kaarien analysointiprosesseista.
Olinkin tehnyt noihin yrityksiin, että nyt oli 11 vai 12 haastateltua. Ohessa on muutamia osallistujien kokemuksia. Jos minä olen sen keskustelun fasilitaattori, niin kyllähän se asettaa niin kuin aikamoiset ammatilliset vaatimukset, että sä pystyt nyppimään ne jutut sitten käyntiin, koska ei ole ollenkaan sanottua, että tässä on nyt 10 henkeä työyhteisö. Niin? Onko se valmiutta keskusteluksi? Sotaelokuva on siitä hyvä, että se aiheuttaa lähtökohtaisesti niin kuin monelle niin kuin monenlaisia jo niin kuin etukäteen niin kuin tunteita, mutta se, että miten ihmiset käsittelee ne tunteet siellä sisällä, mitä Perttikin tässä sanoi, niin sen keskustelun vetäjä tässä sinun rooli on tosi oleellinen. Todella mielenkiintoista, että sä saisit valita siihen sun omaan työyhteisöön. Niin, että jos olisi joku tietty konflikti olemassa siellä. Mulla ei ollut mitään käryä että mihin olen alun perin niin kuin tulossa. Ja tuossa tein päivityksen ennen tilaisuuden alkua, että nyt on paljon kysymyksiä, mutta toivottavasti puolilta päiviä jonkin verran vastauksiakin, ja näin kävi. Menetelmä itse kiinnostuin tässä silloin viime vuonna siellä koulutuksessa, kun käytiin sitä narratiivista osiota terapiassa, niin missä oli elokuvat ja musiikit ja kaikki tämmöiset mukana, niin mä olin heti, että elokuvaan juttuja. Tästä on mun mielestä kaikkein eniten hyötyä silloin, kun koko työyhteisö katsoo ja osallistuu tämmöiseen niin kuin yhdellä kertaa. Eli se, että sä tutustut siihen työkaveriisi, voi olla pitkiäkin työkaveruuksia, työsuhteita, ja siltikin voi tämmöinen tilanne yllättää, että sä ajattelet asiasta noin. Tykkäsin itse 7 kuukautta ollut tuolla 4 seinän sisällä ja noin 30 vuotta liki 28 tuolla firmassa, niin sitä tietysti tottuu semmoiseen, että se menee tietyllä kaavalla, kaikki toimii näin. Niin se saa niin kuin, mut saa ainakin ajattelee vähän muitakin ratkaisumalleja, sanotaan näin. No niin, kiitoksia. Tai siis mähän kiitän itseäni tässä nyt. Lopputekstit jäi näkymättä vielä, mutta se ei haittaa mitään. Siellä olisi tullut hienosti silleen nämä osallistuneet yritykset ja koko meidän työryhmä. Täällä meidän työryhmän jäsenet täällä vähän niin kuin liikuttuneena, vähän itkeskeleekin tuolla nähtyään tämän elokuvan. Tämä on tosi harmillista, että me joudutaan toimimaan tällä tavoin etänä, koska nyt olisi ihan hauska vähän keskustella, mutta se ei valitettavasti ole kauhean niin kuin mahdollista. Me voidaan sen verran improvisoida ennen kuin Pia alkaa sille, että, niin kuin, että tästä yleisöstä sieltä voi joku vähän huudahtaa sille ja heittää jotain kommenttia tästä koosteesta. Tuliko muistoja mieleen? No sen verran muistoja, että kun ajattelin tätä aikajanaa, millä piti liikkua, niin tähän venähti jonkun verran. Ja ihan kiva katsoa, että tämä kaari on aika pitkä. Toisaalta se on ollut hyvä ja toisaalta huono. Mä sanoisin, että se oli hyvä siinä mielessä, mä oon ollut aika intensiivisesti mukana tässä, niin tässä on kerinyt työstää niitä asioita. Joo. Eli mä en tiedä, kuinka hyvin se kuuluu sinne yleisölle. Pertillä on mikrofonia, mutta miten mä summaisin tämän sun ihan lyhyesti? Sä itse valitit, että tämä korona tuli tähän eikä niin sotkemaan tätä. Niin ainakin mä koen, että se oli ehkä hyvä. Se antoi aikaa niin jotenkin prosessoida. Joo, eli Pertti sanoi, että tämä koronatilanne periaatteessa oli hyvä tälle projektille, että se auttoi prosessoimaan näitä asioita, mitä me tuossa käytiin läpi. Että mehän tosiaan niin kuin hypättiin tyhjän päälle. Me ei tiedetty oikeasti, että mitä tästä on ne mahdolliset lopputulemat ja kuinka tämä systeemi toimii. Ja ainakin tähän saakka sen palaute on ollut aika positiivista, että tämmöistä voisi niin kuin jatkaa ja tästä voisi kehittää jotain mielenkiintoista. Mitenköhän me saadaan selville, että onko se Pia siellä valmiina sen oman esityksensä kanssa? Niin Pia voisi aloittaa sitten. On valmis. Okei, Pia, ole hyvä. No niin, kiitoksia vaan kovasti. Ja terve täältä Luotaimesta. Mä jaan vielä tämän mun esityksen tästä. Pieni hetki. Näin. No niin, näkyykö siellä mun esitys? Kyllä näkyy. Näkyykö?
No niin, tervehdys kovasti kaikille teille ja kiitos, että pyysitte minua puhumaan ja vähän kertomaan meidän kokemuksia tästä hankkeesta. Niin multa vähän kysyttiin alkuun, että minkälaisia fiiliksiä mulla oli sitten tähän hankkeeseen lähtiessä ja ajattelin, että onpas kiinnostava hanke, että mielellään lähdetään mukaan. Siis mä oon Luotaimesta toimitusjohtaja Pia Vilanen ja Luotain on ollut olemassa vuodesta 2007 asti ja me tehdään työhyvinvointiin liittyvää työtä, siis itsekin. Ja sen takia tietysti tämä hanke, jossa nyt sitten dramaturgiaa käytetäänkin työhyvinvoinnin tukena, niin oli tosi kiinnostava ja sitten aika nopeasti tehtiinkin päätös, että halutaan lähteä kyllä toki tähän hankkeeseen mukaan. Ja Luotaimesta, jos mä kerron ensin muutaman sanan, niin Luotain on siis 2007 perustettu ja me aletaan olla yksi Suomen suurimmista työnohjaus- ja coaching-taloista. Me toimitaan aidosti koko Suomessa ihan etelästä ihan pohjoiseen asti ja meillä on 20 valmentajaa ja työnohjaajaa täällä meillä töissä. Meillä on johdon työnohjaajia, työyhteisötyönohjaajia, työyhteisösovittelijoita ja konsultteja ja kouluttajia. Ja me tehdään sitten tämän työhyvinvoinnin ja työn kehittämisen äärellä tätä työtä. Meillä on siis ihmisiä täällä, jotka on niin tähän johtamisen kehittämiseen, henkilöstön kehittämiseen ja sitten myöskin liiketoiminnan kehittämiseen erikoistuneita. Ja meidän missio on tuoda arvostusta työelämään. Ja vielä sitten oikeastaan sitten tästä, mistä maailmasta me tähän tullaan, niin on tämä meidän erityisosaaminen. Eli meillä on työhyvinvointiin liittyviä palveluita erilaisia. Meillä voi olla 100 määrin ihmisiä paikan päällä kuuntelemassa ja osallistumassa, tai sitten pieniä ryhmiä, 5 hengen, 3 hengenkin vaikka. Ja sitten toisaalta toisessa päässä sitten tehdään tämmöisiä tosi hankalia työyhteisöjä. Niin kuin haasteita ratkaistaan, niin tämä on se vähän niin kuin se maailma, mistä me tultiin sitten tähän hankkeeseen. Ja minkä takia me sitten haluttiin tähän lähteä mukaan, niin on sitten tässä, yritin kiteyttää sitä tähän, että tietysti totta kai se työhyvinvointi siis meidän valmentajien osalta. Eli niin haluan, että meidän oma porukka sitten kokee voivansa hyvin ja kokevansa semmoista yhteenkuuluvaisuuden tunnetta ja niin, että tämä työyhteisö, missä sitten he työskentelevät, niin saavat sitten sieltä mahdollisimman hyvää semmoista ponnahduslautaa siihen työhön, mitä itse asiassa jokainen tässä tehdään. Se on aika vaativaa, se on raskastakin ja siinä pitää kyllä miettiä, että minkälaista tukea sitten ihmiset saa niin oli tietysti totta kai tämä työhyvinvoinnin tukeminen sitten mulle tärkeä asia ja siksi lähdettiin sitten mukaan. No sitten toinen oli kyllä tietysti sitten myöskin tämä näkökulma, että tässähän oli aivan uudenlaisia menetelmiä ja mä aina kysyn näiltä meidän valmentajilta, että kun me pidetään tämmöisiä valmentajapäiviä säännöllisesti, missä kouluttaudutaan, että mitä he haluaisivat ja aina joka kerta on se sama niin sellainen toive siellä, että uusia menetelmiä. Mitäs uusia menetelmiä voisi olla? Totta kai se tuottaa sellaista niin kuin meillekin semmoista uutta sitten virtaa siihen omaan työhön ja aina ihan ikään kuin uudistuu ja sillä tavalla. Mutta kiinnostuneena lähdettiin ja niin lähti meidän kaikki valmentajakin sitten kiinnostuneena tähän ohjelmaan sitten mukaan. Tässä mä pikkusen kokosin sitten näitä asioita, mikä meille oli tärkeää tässä hankkeessa. Meillä oli siis ne elokuvat Housut pois ja Päiväni murmelina näitä kahta sitten näissä tyhypäivissä sit meillä käsiteltiin. Mutta meidän työssä erityisen tärkeää tämä tämmöinen arvotyöskentely kaikkien niiden organisaatioiden kanssa, kenen kanssa me työskennellään, niin aina työskennellään niiden arvojen kanssa ja toisaalta sitten arvoristiriitojen kanssa. Ja luonnollisesti toi narratiivisuus, tämmöinen tarinallistaminen on meille tosi tärkeä asia ja sitten aika semmoinen merkittävä niin kuin,
asia tehdä niin kuin näkyväksi sitä, että miten ihmiset merkityksellistää asioita ja mitkä asiat heille on tärkeitä ja tällä tavalla. Ja tähän hankkeeseen sitten, että miten me sitten koettiin tämä, niin mä tähän pikkusen kokosin jotakin tärkeimpiä asioita. Että mä ajattelin, että tosi hyvää oli nimenomaan sitten tämä, että se etukäteiskeskustelu ennen kuin lähdettiin tähän hankkeeseen. Toki se oli mielenkiintoinen ja kiinnostava koko hanke sinänsä, mutta sitten jos ajatellaan niin kuin sitä, että mitä me tästä saadaan ja miksi me tässä ollaan mukana, se on vähän sama asia kuin kaikille muillekin, meidän asiakasyrityksillekin, että on tosi tärkeää niin kuin keskustella sitten se, että miksi me ollaan tässä mukana. Myöskin meidän valmentajat tietää, miksi me ollaan tässä mukana ja siitä vaan suuri kiitos kyllä, että se oli tosi miellyttävää ja kiva sitten jutella sitten Mirva ja Arto ja Tepon kanssa sitten etukäteen jo, että mitä me tällä tavoitellaan tällä ohjelmalla ja miksi se on meidän tärkeää ja mitkä asiat on sitten meillä sitten siellä niitä asioita, mihinkä mä haluaisin, että tässä keskitytään niin kuin meidän näkökulmasta. Ja silloin on kyllä tosi tärkeää, että se perustehtävän ymmärrys on niin kuin hyvällä tasolla, että palveluntuottaja tässä tapauksessa sitten Arto ja Teppo ja Mirva sitten oli hyvin perillä siinä, että mitä me tehdään, mikä se meidän perustehtävä sitten on. Ja tietää ikään kuin mikä maisemaan tämä hanke on sitten tulossa ja siitä sitten keskusteltiin etukäteen. Sitten mä kerroin meidän arvoista etukäteen ja miten mä sitten näen, että mitä asioita mä haluaisin, että tässä niin kuin vahvistetaan. Meillä on tietysti semmoisia henkilöitä, jotka on hyvin kykenee keskustelemaan siis tunteista ja arvoista ja tällä tavalla. Ja toki halusin, että se tehdään huolella ja hyvin se alkuvaihe. Sitten on tärkeää tietysti myöskin, että missä vaiheessa se yritys on menossa. Se on kanssa ihan tärkeää ja sitäkin sitten keskusteltiin ja sitten se tavoitteen asetanta. Kyllä tässä sitten tietysti juteltiin etukäteen tästä, mutta sitten hankkeen kuluessa. Siinä sitten myöskin meidän valmentajien kanssa että sitten tässä näiden hankevetäjien kanssa. No tavoitteenahan meillä oli sitten se yhteisöllisyyden vahvistaminen, oli itse asiassa tosi tärkeä tavoite tälle hankkeelle ja sitten ja täytyy sanoa, että se oli kyllä, siinä oli monta tämmöistä ikään kuin tulokulmaa, minkä takia se kyllä ihan täyttyikin. Ensinnäkin olihan ne mahdottoman mukavia. Meidän ihmiset on rohkeita, niillä on siis sellaisia taipumuksia ja vahvuuksia, että he osaavat heittäytyä, he osaavat tuoda omat ajatuksensa esiin ja ovat hyvin motivoituneita ja sit innokkaita sitten kyllä tämän tyyppiseen työskentelyyn. Mä otinkin tähän sitten yhden kuvakaappauksen yhdestä diasta. Tässähän on juuri semmoisia asioita, mitä me työssämme käsitellään ja se on myöskin sitten niin kuin meille tärkeitä asioita. Että kuulunko mä joukkoon ja miten mä näen, että mua kohdellaan ja niin edespäin. Mutta se arvokeskustelu oli tosi tärkeää ja sitten se narratiivisuus ylipäänsäkin. Eli tässä oli kiinnostavaa juurikin sitten se, että tämmöisten elokuvien ja tarinankerronnan avulla sitten ikään kuin alleviivataan sitä, että se on aika merkityksellistä, mitä me kerrotaan itsestämme ja mitä me kerrotaan toisesta ihmisestä ja mitä me kerrotaan sitten siitä, että mitä meille on tapahtunut ja miten me nähdään meidän tulevaisuus ja sitten tässä näiden elokuvien analysoinnissa sitten tehtiin sitä näkyväksi sitä, että mitä asioita me huomataan, erilaiset ihmiset siitä tapahtumista ja mitä asioita me nostetaan esiin ja mitä kenties ei niin helposti otetakaan esiin. Se oli kyllä sillä tavalla tosi herkullista. Tykkäsin kyllä kovasti ja meidän ihmiset myöskin tykkäsivät kyllä siitä. Mutta se narratiivisuus on tärkeää, että mitä me kerrotaan, että ketä me ollaan ja millä tavalla se näkyy siinä meidän sekä kun me ollaan yhdessä työyhteisönä, porukkana, valmentajien kokonaisuutena tai sitten kun me luotsataan niitä meidän asiakkaita.
uusia työkaluja sitten siinä innokkaana sitten myöskin totta kai haluttiin sitten lähteä miettimään sitten meille. Tässä oli tämä SCARF-malli, niin kuin kaikki, jotka tässä hankkeessa nyt oli mukana, niin tietää, että tämä SCARF-malli tässä oli mukana. Että tämä oli mielestäni ihan kiva tapa hahmottaa tätä ihmisten tapaa olla vuorovaikutussuhteessa ja hahmottaa maailmaa ja sillä tavalla. Ja näissä elokuvissa, mitä sitten käsiteltiin, niin tämähän oli se ikään kuin sitten runko, se semmoinen struktuuri, mitä käytettiin hyväksi. Mutta me lähdettiin siis liikkeelle tässä tosi nopeasti. Ja siihen auttoi kyllä tietysti se, että me oltiin etukäteen tietysti huolella tehty se, että kaikki tiesi, mistä tässä on kysymys. Meidän valmentajat tiesi, mistä tässä on kysymys, ja sitten me oltiin käyty kunnolla se etukäteiskeskustelu. Ja niin meidän valmentajat on ihania, kyllä aivan loistotyyppejä. Sitten tässä mä laitoin tämmöisen kuvan, missä nyt nauretaan jotakin, että siellä naurettiin kyllä kovasti, mutta meillä ei ole. Se on varmaan aika merkityksellistä, että nyt jos ajatellaan jatkokäyttöä, että kuinka valmiita ihmiset on keskustelemaan asioista. Meillä on tietysti tämän tyyppisiä asiantuntijoita, jotka on tottuneet tähän sanottamiseen ja tällä tavalla, niin meillähän se tapahtui nopeasti ja se oli tosi niin kuin sujuvaa se yhteistyö Teppo ja Arton ja sitten Mirvan kanssa siinä. Ja se oli tosi luontevaa ja semmoista ikään kuin syvään päähän mentiin tosi nopeasti ja semmoista syvällistä keskustelua. Siinähän siis tunteiden sanottamista tapahtui ja sitä tarinallistamista ja niiden erilaisten vuorovaikutussuhteiden sitten niin kuin katsomista, miten ne eteni. Eli mä laitoinkin itselleni muutamia tommosia, mitä mulle jäi mieleen siinä tästä tarinan kerronnasta. Siinä me pohdittiin, että mitä ne ihmiset, jotka näissä elokuvissa oli, että mitä ne kertoo itsestään ja toisistaan ja tilanteistaan ja mitä ne sitten tulevaisuudeltaan ja niin kuin haluavat tai miten ne sen näkevät ja missäkin tarinan niin kuin kaaren vaiheessa, miten ne näkevät sitä menneisyyttä. Nämähän on kaikki sellaisia, mitä pystyy hyvin sitten myöskin tuohon niin kuin ihan siinä työyhteisötyössä, siinä kun me kirjoitetaan sitä omaa tarinaa joka päivä, kun me ollaan yhdessä toistemme kanssa. Mehän ollaan peilejä kuitenkin toisillemme. Niin, sitten ihan mä mietin sitten sitä myöskin, sitä toimeenpanokykyä, mitä ihmisillä on. Siinä tietysti toisessa elokuvassa housut pois, erityisesti tätä työpäiväosioa, jos tässä nyt miettii, niin että mikä siihen vaikuttaa. Se on kanssa ihan herkullinen aihe jokaiselle ihmiselle itselleen ja sitten myöskin tämmöistä työtä tekeville ihmisille ja sitten jokaisessa työyhteisössä ja kun reflektoidaan ja mietitään sitä omaa sitten elämäämme ja tapaamme sitten toimia. Mikä on semmoista, mikä voimaannuttaa ja auttaa niin kuin ikään kuin menemään sitten yli esteiden ja uskomaan itseensä, vaikka olisi vähän haasteitakin. Ja mitkä on sitten niin semmoisia esteitä ja millä tavalla toinen ihminen näkee jonkun asian kuin joku toinen. Nämä on kaikki semmoisia, mitä me voidaan hyödyntää sitten ihan siinä työyhteisötyössä, kun kuitenkin tavallaan sitä merkitysten johtaminen ja tarinoiden johtaminen, yksi osa johtamistakin, sitten myöskin tunteiden johtaminen, sitten myöskin semmoinen niin kuin innostamisen taito ja kyky niin kuin tavallaan saada ihmisiä mukaan siihen yhteiseen matkaan, yhteiseen visioon ja semmoiseen, niin siinä on paljon kuitenkin kysymys tarinoista ja siitä, että miten sitten tarinat nähdään ja sitoudutaanko niihin tarinoihin ja tuntuuko se niin kuin omalta. Mutta meidän porukka sitten, kun me lähdettiin tähän hommaan näihin tyhypäiviin, niin se oli kyllä ennakkoluulotonta ja sitten tosiaan huomasi meidän ihmisistä, että kaikki oli ihan siis kyllä tosissaan. Motivaatio oli kyllä ihan 110. Siinä ei ollut semmoista kyseenalaistamisen kyllä mitään tarvetta meillä niin kuin laisinkaan, että kyllä niin oltiin kyllä kovastikin. Ja mä luulen, että aika paljon siis nautittiin kyllä. Me yhdistettiin nämä aina tämmöiseen meidän valmentajapäiviin. Meillä on tämmöisiä valmentajapäiviä 6 kertaa vuodessa, missä aina kouluttaudutaan ja yhdessä. Ja sitten kehitetään me työtä ja sitten katsotaan yhteisiä asioita ja näin. Niin me yhdistettiin näitä sitten näihin meidän valmentajapäiviin.
Ja ihmiset tulee kaukaakin aina niihin ja se on tietysti meille tärkeä hetki noin ylipäänsäkin, kun ollaan yhdessä. Meillähän oli sitten toinen näistä meillä oli mahdollisuus tässä hankkeen aikana tavallaan 2 kertaa pitää tämmöistä yhteisistuntoa. Ne esimiesvalmennusasiat oli sitten eriksensä, mutta tässä työyhteisön kanssa. Ja toinen oli sitten läsnä, oltiin siellä Klingendaalissa meidän omissa tiloissa ja toinen oli sitten siellä sitten etänä toimittiin toisen kerran ja se kanssa onnistui ihan älyttömän hyvin. Totta kai me ollaan tietysti opittu olemaan yhdessä myöskin etänä, mutta sitten se toimi myöskin sitten vetäjien kanssa tosi hyvin. Se oli ihan yhtä syvällinen ja vaikuttava se toka kerta. Mutta sitten siinä tietysti hyötyjä meillä oli monenmoisia. Sitten hyötynä nähtiin myöskin tämmöinen uusien menetelmien miettiminen, että kyllä me niitä tyhjypäiviä heti jo mietittiin, että jahaa, miten me voitaisiin tätä sitten omassa työssämme hyödyntää tämmöistä. Tämähän on aika mahtava sitten tapa käyttääkin sitten elokuvaa sitten apuna. Mutta se, mitä mä olen tietysti toimitusjohtajana tässä Luotaimessa ja mä toivon kovasti, että me kasvetaan hienosti yhdessä ja yhteen ja tehdään laadukasta hyvää työtä meidän asiakkaille ja sitten tietysti se, miten se meidän työhyvinvoinnissa ja meidän ihmisten hyvinvoinnissa näkyy, niin se oli mulle tärkeää ja mä tähän kirjasin mun mielestä muutaman semmoisen tärkeimmän asian, oli tämä oikeastaan meille arvot on tosi tärkeää, meidän missio on luoda arvostusta työelämään. Se jotain kertoo siitä, että miksi koko yritys on perustettu ja millä tavalla me sitten toimitaan ja tällä tavalla. Niin sitten se, että siinä tuli alleviivattua sitä ja keskusteltua tosi monipuolisesti tietysti ne hetket, kun oltiin tämän Scarf-mallin kanssa ja sitten näiden elokuvien maailmassa tässä, mutta sitten myöskin jälkikäteen, etukäteen sitten myöskin, että miten me nähdään ne meidän arvot ja miten ne näkyy sitten siinä meidän päivittäisessä toiminnassa. Ja sitten tietysti, että mikä se on se meidän ääni tässä maailmassa, kun me tehdään työhyvinvointityötä, että mitä me halutaan sitten edesauttaa tässä suomalaisessa työelämässä. Ja se oli myöskin tosi hedelmällistä ja mahtavaa sillä tavalla, että se työn merkityksellisyys siinä varmasti alleviivautui sitten. Eli semmoista yhteistä vahvaa tarinaa siinä sitten tietysti haettiin. Me-hengen vahvistuminen oli tosi tärkeää ja semmoinen yhteen kuuluvuuden tunteen vahvistaminen sitten myöskin oli meille tosi tärkeää. Sitten minulla on tietysti tosi tärkeää se, että tämmöisessä työyhteisössä on tärkeää, että jos siinä on 20 henkilöä, niin siinä on silloin 20 henkilöä, niin myöskin se jokaisen osallisuus ja jokaisen osallistuminen ja sitten se kokemus, että mä oon tasa-arvoinen noiden muiden kanssa ja tuolla me ollaan yhtä arvokkaita ikään kuin kaikki, niin se oli myös tosi tärkeää. Ja se onnistui minusta todella hyvin. Jokainen sitten toi sitä omaa ajatustansa sillä omalla tyypillisellä tavallansa. Jos ajatellaan, että miten sitten jatkossa tämän työkalun avulla, niin kyllä mä luulisin, että tällä on ihan hyviä mahdollisuuksia siis myöskin meillä täällä Luotaimessa sitten hyödyntää niin sitten kun mä en ihan tiedäkään, että onko se opas jo valmis vai onko se nyt ihan juuri näin näppäimillä sitten syntymässä, kohta varmaan kuulenkin sitten siitä, tai se julkaisu sitten Mutta kyllä ihan varmasti on käyttökelpoinen ja juurikin mä ajattelisin, että ne 2 asiaa, se tarinallistaminen, merkityksellisyys ja sitten tunteiden johtaminen ja tämä tämmöinen, just toi tarinallistaminen on tosi tärkeää, merkityksellistä. Me käytetään meidän työssä positiivista psykologiaa ja sitten ratkaisukeskeisiä menetelmiä, ne on tosi hyviä menetelmiä, mutta on aina hyvä sitten tuoda vähän toisenkinlaisia menetelmiä sitten tähän mukaan. Joo. Sitten vähän jos ajattelee sitä, mä voisin ottaa tämän esityksen nyt tästä pois. Näin. Vieläkös? Onko mun mikrofoni? Hyvin näkyy. Kuuleeko sä, Pia, mua? Joo, kuule. Joo. Kiitos paljon. Oliko sulla vielä tähän sun esitykseen liittyvää vai voidaanko me käydä ihan lyhyt keskustelu ennen kuin päästetään toi Pertti tähän lauteelle?
Joo, ei oikeastaan tuo esitykseen enää mitään. Käydään vaan. Hyvä. Mulla ainoastaan muutama tämmöinen kysymys tuli niin liittyen tähän. Sä kysyt itse äsken, että onko se opas jo valmis. Kyllä se on 60-sivuinen järkäle. Tosin aika tämmöistä harvaa tekstiä ja isoilla kirjaimilla, mutta joka tapauksessa. Ja ne, kyllä meillä on ollut myös pohdinnassa tämmöisen niin kuin erillisen ikään kuin koulutuksen järjestäminen vielä, joka vähän antaisi enemmän valmiuksia niin työhyvinvointiterapeuteille ja valmentajille niin sitten oikeasti käyttää tätä työkalua. Mutta sillä pääsee kyllä sillä oppaallakin jo liikkeelle, että siinä on yksi elokuva purettu ja apukysymyksineen ja kaikkea tämmöistä. Mutta me käydään sitä vähän tarkemmin tuossa sitten, kun esitellään sitä työkirjaa. Mutta onko tämä vaikuttanut sinun omaan elämään, lähinnä elokuvien ja TV-sarjojen katsomiseen? Katsotko eri tavalla kenties? Mä oon ollut aikaisemminkin kyllä siis ihminen, joka tykkää analysoida niitä elokuvia ja just sitä. Mutta kyllä siinä hyviä pointteja oli, niin kun, että kyllä saattaa olla, että se on saattanut jonkin verran vaikuttaakin sitten myöskin. Ihan just se, siinä hankkeen aikana aina sitä konfliktia haettiin ja sitten etsittiin, että missä sitten tavallaan tapahtuu käänne, muutos tai sitten just se kasvutarina ja se, kyllä se on ihan mielenkiintoinen näkökulma. Jäikö sulla näistä sessioista jotain muistijälkiä, esimerkiksi teidän jälkikeskusteluista porukassa, kahvipöydässä tai jotain? Joo, me juteltiin siis tosi paljon ja sitten kun meillä on ihan älyttömän paljon tämmöisiä työyhteisökeissejä, niin näissä tietysti näitä kasvutarinoita ja mikä estää ihmistä toimimasta tai mikä aiheuttaa sen, että toinen voimaantuu ja näin. Niin tämmöisiä keskusteluja käytiin aika paljon ja sitten kun meillä on tietysti isoja semmoisia asiakkuuksia, missä on vaikka iso määrä ihmisiä, niin sitä että millä tavalla se tarina niin kuin muodostuu sinne ihmisille. Niin sitä me juteltiin paljon. Ja niistä jäi kyllä tosi mukavat muistot ylipäänsä niistä tyhjypäivistä, mitä vietettiin siinä yhdessä. Että mä osaa ehkä mitään sellaista yksittäistä kohtaa tästä sanoa, mutta kyllä se oli toimiva. No tuokin riittää, eli periaatteessa te lähditte keskustelemaan jo semmoisista mahdollisista ikään kuin vastaavuuksista todellisessa elämässä ja sitten näissä elokuvissa, mitä katsottiin. Ymmärsinkö oikein? Joo, kyllä. Kyllä joo, sehän oli jo etukäteen ennen sitä oikeastaan aina näitä hetkiä, kun me oltiin yhdessä, sitten se hetki ja sitten sen jälkeen. Että kyllä se on ihan jokaiseen tämmöiseen tyhjypäivään ja henkilöstöpäivään pitää liittyä tämmöinen orientoiva osuus ja sitten se varsinainen, mitä tapahtuu ja sitten mitä tapahtuu sen jälkeen, että jotta sitten saadaan hyöty irti. Niin kyllä tässä tapahtui niin, että... Joo. Okei, kiitos sulle ja kiitos sille teidän porukalle. Sinne kerrot terveisiä ja niin otetaan sitten Pertti seuraavaksi niin puhumaan. Joo. Toivottavasti mä en kaadu tästä. Ei se haittaa. Se olisi hyvä lähtö. Eli tuosta toi oikeanpuolimainen näppäin, niin saat sen. Joo, mä huudan apua sitten, jos mä en osaa. Voisi mä laittaa tän tuon mun luntit. Hei vaan kaikille ja hyvää iltapäivää, keväinen lämmin päivä lopultakin. Ihan ensin varmaan olisi syytä kiittää Artoa, Teppoa ja Jaana-Piiaa ja Pauliinaa siitä, että on saanut olla mukana tämän, olisiko nyt 1,5 vuotta tai missä sitten ikinä vaan ensimmäisen kerran törmäsinkään tähän hankkeeseen ja itse olen ainakin omasta mielestäni oppinut tosi paljon. Yksi kysymys, mikä mulle on nyt jäänyt tästä niin kuin jauhamaan tuonne taustalle on koko ajan, että
mitä ihmiset pelkää. Ja tänään on joutunut kohtaamaan sitä kysymystä tässä niin kuin itseni kanssa hyvinkin vahvasti. Ja vaikka teen töitä alalla niin sanotusti, ja nämä pelot ja muut on niin kuin arkipäivää mulle, niin tässä joutuu itse kohtaamaan niitä samaan aikaan. Tässä olkapäällä istuu nyt joku semmoinen, joka niin kuin kyseenalaistaa sitä, että suoriudunko tästä ja tykätäänkö musta ja mitenkä mä onnistun ja muistanko mä sanoa kaikki järkevät asiat, mitä mä oon viime yönä pyörittänyt tuolla taustalla. Ja mun maailma ei ole enää palannut entiselleen sen jälkeen, kun mä tutustuin tähän draamahankkeeseen. Ja silloin kun mä kuulin tästä draamasta ensimmäisen kerran, että tämmöinen hanke elokuvan keinoin työyhteisön hyvinvointiin, niin se sysäsi mut saman tien niin kuin semmoiselle jollekin tasolle, minkä mä oon kokenut kerran aikaisemmin elämässäni. Joskus 2007-2008 olin kuuntelemassa Tommi Helsteinin luentoa ja hän puhui ihminen tavattavissa terapeutin urasta. Ja tässä oli ihan samanlainen juonen käänne. Mä kuulin siitä mahdollisuutta, että tämmöisen kouluttautumisen kautta voisi ruveta auttamaan muita ihmisiä hyvinvoinnin saralla tai jaksamisen tai psyykkisen tai emotionaalisen niin kuin sietokyvyn niin kuin kehittämisen kanssa. Ja tässä kävi samalla tavalla. Et kun mä kuulin tästä, Jaana-Pia kertoi mulle tästä ensimmäisen kerran, niin mä ajattelin, että ahaa, nyt ollaan oikeiden asioiden kanssa tekemisissä. Koska se, mitä mulle tapahtui 4 vuoden ihminen tavattavissa terapeuttikoulutuksessa, niin mä olin siihen mennessä polttanut itteni jo 2 kertaa niin sanotusti loppuun, 2 burnouttia alla. Ensimmäistä burnouttia mä hoidin lukemalla. Mä luin psykologiaa ja sitä ja tätä ja tota tarinaa vaikka kuinka paljon, mutta ei sen vaikuttavuus ollut kauhean hyvää. Se on ihan sama, kun mä käytän aika paljon esimerkkiä siitä, että jos tieto sinällään ratkaisi meidän ongelmat. Ja jos me puhutaan hyvinvoinnista, sana, josta en itse tykkää ollenkaan, varsinkaan työhyvinvoinnista, mun mielestä semmoista ei ole olemassakaan, mutta en lähde sinne nyt, niin ei ole semmoista lukutaitoista aikuista ihmistä, joka ei tietäisi perushyvinvoinnin kanssa, mitkä ne perusasiat on. Nukkuminen, liikkuminen, syöminen. Ja 9% siitä porukasta, jota mä tapaan, niin nämä 3 asiaa ei toteudu niin kuin millään tasolla. Aina joku niistä ontuu. Hyvin pieni osa pystyy hanskaamaan nämä. Ja jos kaiken onnen takana olisi tämä tiedon jakaminen, niin ihmiset niin kuin pelastuisi. Mä en usko siihen. Ja se, mitä tämä 4-vuotinen hanke silloin aikanaan tuolla ihminen tavattavissa koulutuksessa aiheutti mulle, niin mä joudun käsittelemään asioita tunnetasolla. Ja siellä käsiteltiin koko mun elämän kaari enemmän tai vähemmän psykodraaman keinoin, jolloin mä ensimmäistä kertaa itse jouduin käsittelemään asioita tunnetasolla. Ja se oli mulle niin merkityksellinen kokemus, joka on sitten muuttanut koko mun elämän sieltä vuodesta 2008 tai 2007. Ja se keskeisin ongelma niin kuin mun mielestä näissä jutuissa on sitten tämä mun ehkä otsikkokin tuolla, että luottamus, tai sen luottamuksen taustalla on aina totuus. Ja totuus itsestä on sitten loppupelissä vastaus. Ei mitään. Nythän mä sekoisin konsepteissa ja mä aloitan jostain alusta. Tämä luottamus on ollut mulle niinku semmoinen niinku avainasia kautta tämän mun uuden työhistorian, niinku tässä valmentajan tai terapeutin tai coachin tai milloin missäkin roolissa tuolla työyhteisössä liikun. Ja se nyt mun täytyy vähän lunttaa. Niin aika usein kun mä aloitan jonkun työyhteisön kanssa jonkun projektin, oli sitten johtoryhmä, avainhenkilöt tai mikä tahansa ryhmä, niin mä pyrin pääsemään semmoiseen tilanteeseen, että mä pääsen haastattelemaan riittävän isoon osaan, jos mahdollista, niin kaikki. Ja kun mun työetiikassa on se luottamus, niin se mahdollistaa sen tarinan sinne ja tilaa sille. Mä aloitan aika usein, että mä oon tässä nyt sua varten ja mä haluaisin kuulla, kuin sä voit ja mitä sulle kuuluu. Ja mulla on lääkärin vaitiolovelvollisuus.
Kun mä tuun yhteisön ulkopuolelta, mulla on vaitiolovelvollisuus, niin mulle voi luettavasti kertoa kaiken sen, kun mä sanon, että tämä ei leviä tästä mihinkään. Ja aika usein mulla on sitten 10 tai X määrää ihmistä, ja kun mä oon tuossa PK-yrityksessä töissä tai jossain projektissa, niin aika usein siinä käy niin, että sen 1 tai 2 päivän haastatteluiden jälkeen mä oon ainoa henkilö siinä yrityksessä, joka tietää, mikä siellä mahdollisesti on totta. Ja mä oon tässä suuressa viisaudessani nyt sitten päätynyt tämän näköiseen kuvaan niin kuin tämän luottamuksen rakentamisen kannalta. Että tällä hetkellä hyvin vahvasti menee tässä konsultti ja valmentaja ja muussa porukassa. Tämähän menee, erilaisia trendejä menee. Nyt menee tämä, mikä se nyt onkaan, psykologinen turvallisuus. Ja jos menee LinkedIniin, niin kaikki on nyt rakentamassa psykologisesti turvallisia työyhteisöjä. Ja sitten kumminkin loppupelissä kysymys on aina, kun me puhutaan ihmisten välistä suhteista, niin aina on luottamus. Kukaan ei missään ole vielä kyseenalaistanut sitä, että olisiko se tärkein komponentti minun ja sinun tai meidän kaikkien välisessä vuorovaikutuksessa. No sitten, miten sitä rakennetaan? No sitten tästä tullaan niinku siihen törmäyskurssille niinku hyvin vahvasti. Mä oon itse löytänyt tämmöisiä asioita. Saatan olla niinku ihan kiskallakin tämän asian suhteen, mutta jos pannaan luottamus keskiöön ja lähdetään rakentamaan luottamusta, niin ensimmäinen asia, mitä tarvitaan, on aikaa ja tilaa. Jonkun yliopiston tutkimuksen mukaan luottamuksen rakentamiseen ystävyystasolle menee 200 tuntia. Meidän välisen luottamuksen rakentamisessa saattaisi mennä 200 tuntia. Voi olla, että ei koskaan syntyisi silti, mutta silti. Se on oikein yliopistotutkimus. No, se ensimmäinen kompastuskivi niin kuin työyhteisöjen kehittämisessä tai luottamuksen rakentamisessa on aika ja tila vuorovaikutukselle. Ensinnäkään ei ole aikaa, kun on niitä töitä. Mitä tässä nyt turhaa löpistään, mennään töihin. Sitten kun puhutaan vuorovaikutuksesta, niin vuorovaikutuskin aika usein ymmärretään väärin. Me naureskellaan ruotsalaiselle diskuteeraamiselle, ne vaan lätisee, ei saa mitään aikaa. No, ehkä se on se toinen ääripää, tai sitten toinen ääripää, tämä meidän suomalainen johtamistyyli, että yksi päättää ja huutaa kaikille ja sitten kaikki juoksee. Ja ehkä totuus on jossain siellä välissä. Eli vuorovaikutuskin aika usein ymmärretään niin, että minä puhun ja te kuuntelette, ja nyt me oltiin vuorovaikutustilanteessa, mitä se ehkä ei kumminkaan ole. No sitten ehkä kaikkein vaikein asia sitten kumminkin tämmöisissä työyhteisöissä on, kun siellä on hierarkiaa, niin puhua totta. Puhua totta itselleen ja muille, riippumatta siitä asiasta. Ja se on kyllä mun kokemuksen mukaan se kaikkein vaikein asia. Jos tämä saavutetaan, että ihmisiä ei syyllistetä tai ei ammuta virheistä tai jotain muuta, niin se vaatii sen luottamuksen, jonka alla on se turva. Turva ja luottamus kättelee mun mielestä hienosti toisiaan. Ja sitten kun on turva ja luottamus, että virheistä, epäonnistumisista tai whatever, siellä nyt ikinä työyhteisössä tapahtuu niin monenlaisia asioita. Jos niistä uskalletaan puhua totta, niin sitten mun mielestä ollaan jo aika pitkällä. No sitten tämä pyörähän pyörii, eikö niin? Jos saadaan sinne rakennettua sitä totuutta, niin sen jälkeen saadaan ehkä lisää vuorovaikutusta. Se mahdollisesti lisää avoimuutta, koska siellä on turvallista ja se luottamus on rakennettu. Ja sitten yksi semmoinen palikka, mikä tuossa alhaakin on, toi myötätunto. Että meidän täytyisi jotenkin kyetä asettumaan aina sen toisen ihmisen asemaan, jotta olisi edes mahdollista niin kuin hyväksyä, että me kaikki emme ajattele samalla tavalla. Ja tämä on se kehikko, mitä mä niin kuin pyöritän. Mä lähden aina tästä luottamuksesta, ja se on mulle syystä tai toisesta sitten ehkä omasta historiasta käsin hyvin arka ja tarkka asia, ja silloin kun sitä niin kuin rikotaan, niin se herättää musta aika vahvoja tuntemuksia ja tunteita. Ja silloin mä tiedän, että mulle viha on merkki vaan siitä, tai ärtymys tai suuttumus, että jotain minun rajoja ollaan rikkomassa. Ja se, mikä mua tässä niin kuin alun perin lähti kiehtomaan, on se, että tämän elokuvan keinoin
pystytään ulkoistamaan se mahdollinen ongelma siellä työyhteisössä. Laitetaan se tuonne screenille, katsotaan ja se väistämättä vaikuttaa tunteisiin. Mä en usko pelkästään järjen voimaan, vaan ihminen on hyvin kompleksinen, omalaatuinen otus. Ja me kaikki ollaan vielä erilaisia. Meillä on erilaista historiaa ja erilaisia ajureita, motivaatioita, arvoja ja niin edelleen. Niin se on semmoista sekamelskaa sitten loppupelissä. Mutta kun se pannaan tuonne screenille se tapahtuma, mulla on täältä niin kuin loistava kokemus. Meitä oli siinä yhdessä demossa, oliko 15 tai jotain semmoista henkeä. Katsottiin se elokuva ennalta täysin toisilleen tuntemattomia ihmisiä. Katsottiin sitä kuvaa, sitten esitittiin niitä apukysymyksiä, että mitä tässä niin kuin tapahtui seis. Niin yhtäkkiä täysin tuntemattomat ihmiset rupeaa puhumaan aika syvällisiä asioita, joka sinällään on niin kuin se suurin vaikeus ehkä niin kuin työyhteisössä, että mennään niin kuin sen tulkintojen ja niin kuin mennään oikeasti sinne tunnetasolle. Ja siihen mun mielestä on ihan loistava apuväline. Et mullakin on repussa jos jonkinnäköistä työkalua persoonan analysointiin ja arvioimiseen ja on mood metrikkiä ja älysormusta ja first beatia. Ne on vaan työkaluja. Samalla lailla tämäkin on työkalu minulle, mutta tämä työkalu parhaimmillaan vie ihmiset sinne tunnetasolle, jossa se asia joka tapauksessa on kohdattava, jos halutaan saada joku muutos siihen työyhteisöön tai yksittäisen ihmisen elämään. Et pelkkä tieto tai neuvot eivät auta. Ja se, mitä tuossa, mä oon saanut olla silleen onnellisessa asemassa, että mä kasasin tähän oman kollegoistani Essistä, Jarista ja Teemusta niin kuin oman tiimin, ja me on käyty aika vilkasta vuoropuhelua täällä taustalla tämän työryhmän kanssa, ja tarjouduin heti mukaan, että voinko mä olla mukana jotenkin tuomassa tätä arjen kokemusta teille, jotka teette tätä arvokasta työtä. Ja mulle ehkä niin kuin tämän koko prosessin arvokkain juttu sitten kumminkin on ollut, kun mä Arton ja Tepon kautta sain sen ymmärryksen, kuinka draama rakennetaan. Ja siellä oli heti se kysymys siitä, että mitä tämä ihminen tai nämä ihmiset pelkää. Ja maailma ei ole enää palannut entiselleen tämän eletyn 1,5 vuoden jälkeen. Ja nykyisen avopuolisen Marin kanssa, niin kun ruvetaan katsoa jotain elokuvaa tai draamaa tai jotain, niin mä aina aloitan, että kukahan tässä pelkää ja mitä. Ja nyt siitä on tullut niin kuin osittain vitsi, mutta osittain totta. Mä itse asiassa käytän sitä nyt niin kuin kaikissa mun näissä niin kuin työhön liittyvissä suhteissa. Kun mä kuulen sen tarinan, niin sen jälkeen mun heti nousee kysymys, mitä tää pelkää, mitä nämä pelkää, mikä täällä on totta. Ja mä oon aivan varma, että tästä syntyy niin kuin työkalu työyhteisöjen sen kirosanan jälkeen, sen työhyvinvointi, jota ei ole olemassakaan, on vaan ihminen voi elämässään hyvin tai huonosti. Työ on iso osa sitä. Ei ole työnantajan vastuulla luoda mitään työyhteisöhyvinvointia. Se on ihmisen itsensä vastuulla minun mielestä ja voin olla väärässäkin. Et niin kuin voisin tietysti jatkaa tästä vaikka kuinka pitkään, mutta mä luulen, että kello tikittää vastaan ja tämmöinen on mun kokemus. Mä toivon, että tämä viedään niin pitkälle tämä hanke, tämän käsikirjan ja sitten niiden ihmisten kautta tai avulla, jotka niin kuin haluaa tehdä tätä työtä niin kuin merkityksellisesti ja viedä vaikuttavuutta sinne työyhteisöihin. Kiitos, että sain olla mukana. Joo, okei, kiitos. Vielä meillä on pari minuuttia aikaa tämmöiselle ihan lyhyelle keskustelulle. Sitten siinä paneelikeskustelussa voitte enemmän tuoda näitä esille, mutta niin, onko tässä nyt käynyt sillä tavoin, että me ollaan vähän niin kuin turmeltu sinun tämmöinen niin kuin katsoja neitseellisyys, että sä et pysty katsomaan enää elokuvia enää tavallisena katsojana? Ei päinvastoin, vaan se on antanut mulle niin kuin kaikki sävyt sieltä taustalta, koska nyt mä voin katsoa sitä niin, että mä voin heti esittää itselleni sen kysymyksen, että mikä tämä juttu on. Joo. Ja kun puhuttiin paljon siitä taustalla siitä, että siellä on aina joku arvoristiriita tai tämmöinen vastakkainasettelu, niin se herättää minussa vaan niin kuin enemmän mielenkiintoa nyt seurata, koska mä saatan ymmärtää nyt vähän enemmän niitä vaikuttimia sieltä taustalta. Joo. Et voi olla, että niin kun mä katson jonkun leffan vaan, niin se ei herätä minussa mitään, mutta
ehkä se on herkistänyt mut katsomaan näitä asioita nyt eri tavalla. Kyllä. Sehän on elävässä elämässähän konflikti tosiaan, se kuluttaa energiaa hirvittävästi. Se on aikamoinen energiasyöppö. Meillä oli pieni konflikti tuossa äsken. Mä lähdin etsimään sitä dianvaihtajaa tuossa. Sulla meni pasmat sekaisin, mutta sä kuitenkin ymmärsit, että mulla oli tämmöinen hyvä tarkoitus sille. Mä en tule tähän niin kuin tunkeilmaan ihan muuten vaan. Mutta se kuitenkin heti imassut tyhjäksi sillä hetkellä, että sä et pystynyt niin kuin hetkeen aikaan jatkamaan. Kyllä. Ja sillä sehän niin kuin demonstroi aika hyvin sitä, että mitä tämmöisessä isommassa konfliktissa oikeasti voi tapahtua työpaikalla. Kuinka paljon se haukkaa sieltä sitä niin tehokasta työaikaa. Joo. Mä luulen, että se ymmärrys, mikä mulla näistä asioista on, eikä ole tietysti mitenkään kauhean isokaan vielä, mutta toivottavasti vielä opin lisää. Mutta se, mikä osaa meidän työyhteisöjä niin kuin kurittaa tämän energian kannalta, niin siellä tapahtuu joku meidän välillä, joku ehkä konflikti tai suuttumus tai me ollaan eri mieltä jostain asiasta. Ja meillä ei ole semmoista vuorovaikutuskulttuuria Suomessa, me ratkottaisiin se tässä. Vaan siinä voi käydä niin, että mä vedän pornot nokkaan ja me murisemaan jollekin toiselle, että nyt se oli semmoinen ja tämmöinen ja tommoinen. Jolloin se jää jännitteenä tänne ilmaan, jolloin se rupeaa syömään energiaa. Puhutaan ehkä käsitteestä tukahdutettu viha. Jolloin se ilmapiiri muuttuu heti. Siellä on joku on vihainen ja sä oot hämillään ja me kumminkin niillä omilla tunteilla aina vaikutetaan siihen koko työyhteisöön. Ja silloin kun niitä asioita ei, suomalainen vanha sanalasku, eikö niin nostaa kissa pöydälle, mutta ei meillä ole valmiita nostamaan. Niin, siitä voidaan tuossa paneelissa puhua vähän enemmän sitten siitä keskusteluvalmiudesta ja niin mulla oli tuohon vielä liittyen joku tämmöinen ajatus, jonka mä nyt tietenkin unohdin, mutta ehkä meidän pitäisi niin mennä nyt tähän työkirjaesittelyyn. Pauliina, niin tuutko sä avaamaan? Ja kiitos Pertti, jatketaan kohta lisää. Jep. Kiitos. Kiitos Pertti ja kiitos Pia näistä puheenvuoroista ja alustuksista. Ja tässä kohtaa ennen vielä taukoa. Meillä on vartti varattu aikaa ja käsitellään vähän tätä hankkeen aikana muodostunutta työkirjaa. Ja nimeksi tälle työkirjalle laadittiin Ymmärrä tarina, ymmärrä ihmistä, elokuvat työhyvinvoinnin tukena. Ja tämä sivua aika hyvin näitä Pian ja Perran näkemyksiä siitä, että keskiössä on just tarina, tunteet, merkityksellisyydet. Ja tämä on Pertin sitaatti tässä ensimmäisellä sivulla onkin just tästä, että keskeinen oppimatka on ollut tässä nähdä, että voidaan tarkastella konfliktia, jotain ristiriitaa elokuvan avulla niin, että se ei tule aivan kohti omassa työyhteisössä yksittäisiä ihmisiä, vaan että niitä asioita voidaan käsitellä elokuvan avulla. Ja tässä työkirja on tosiaan julkaistu tänä aamuna. Se löytyy sieltä Draama-hankkeen verkkosivuilta ja käydään pikaseen ihan muutamien apudiojen avulla läpi tätä, että mitä sisältö tällä hetkellä sisältää. Ja ensimmäisenä osiona on perusteltu vähän tämän hankkeen ja työkalun sijoittumista työhyvinvoinnin kehittämisen kehikkoon. Mitä on työhyvinvointi, millä tavalla arvoristiriidat ja työhyvinvointi limittyä toisiinsa konfliktien näkökulmasta. Arto tulee kertomaan siitä vähän tästä tarinat draamassa, mitä tarinat on, mitä perusaineksia niistä löytyy ja miten meidän päivät on oikeastaan täynnä tarinoita. Pelot ja konfliktit on ollut tämän koko hankkeen ytimessä ja tämän perustana on käytetty näitä jo mainittua SCARF-mallia ja aivotutkimusta yleisemminkin. Siihen nyt ei tässä pureudu taas sen enempää, mutta työkirjasta siihen pystyy perehtymään, että millä tavalla nämä pelot ja konfliktit oikeastaan löytyy ihan täällä aivotutkimuksenkin saralla. Ja lopussa sitten Arto vielä hieman avaa tätä elokuvahenkilöiden analysointiopasta, ja tähän oppaaseen on nyt sisällytetty 1 näistä 4 elokuvasta, joita tässä hankkeen aikana on käsitelty. Työkirjan tavoite voi pähkinänkuoressa olla siis seuraavanlainen, eli tällä menetelmällä, mikä on hankkeen puitteissa kehitelty,
ja yhdessä työyhteisöjen kanssa kokeiltu, löydetty niitä tapoja, mitkä toimii, mitkä taas sitten ei toimi niin hyvin, niin ytimenä on se, että tarkastellaan tarinankerronnan ja dramaturgian menetelmiä käyttämällä näitä konfliktitilanteita, yhteiseen työhyvinvointia, katsomalla elokuvaa, tarkastelemassa näiden henkilöhahmojen keskeisiä luonteenpiirteitä, ominaisuuksia, pelkoja, konfliktitilanteita, joita he joutuu elämässään kohtaamaan ja miten he niitä käsittelee ja kohtaa. Oppivatko ne niistä jotain vai jäävätkö ne vähän tavallisen elämän tyyliin välillä käsittelemättä ja pinnan alle. Ja menetelmän etuna on ollut tämä ristiriitatilanteiden tarkastelu elokuvahahmojen avulla, jolloin ei tule tätä osoittelua, että meidän yhteisössä tuo ja tuo ihminen on tällainen ja täällä on tällainen. Että ei tule näitä tämmöisiä kuppikuntia tai sormella osoitteluja henkilöihin, vaan pystytään näkemään ja kasvattaa ehkä mahdollisesti sitä ymmärrystä, miksi tuo toinen ihminen ajattelee eri tavalla kuin minä ajattelen. Ja löytää sitä semmoista yhteistä ymmärrystä asioiden taustalla, että usein meidän käyttäytymiseen ja valintoihin vaikuttaa meidän pitkät elämänhistoriat ja niissä tapahtuneet tapahtumat, tunteet, pelot. Ja elokuvan avulla konfliktia voidaan keskustella työyhteisössä, tuoda uusia näkökulmia, etsiä ehkä niitä ratkaisuja, millä tavalla ihminen voikin toimia toisin tietyssä tilanteessa tai ihan tämmöisessä turvallisemmassa kontekstissa, niin kuin tästä psykologisesta turvallisuudesta on puhuttu, niin tuoda niitä elokuvia välinekäyttöön omassa työyhteisössä. Ja meillä on tämmöinen pieni kuva ja kehys arvoristiriidoista, konflikteista työhyvinvoinnissa ja työpaikalla. Ja eräs hankkeeseen osallistunut haastateltava sanoi osuvasti, että se, missä on vuorovaikutusta, on pidemmän päälle myös konflikteja. Eli se, millä tavalla niitä sitten käsitellään, on eri asia ja työyhteisökohtainen. Mutta kun on ihmisiä, on erilaisia käsityksiä, on erilaiset arvomaailmat, ajattelun tavat. Me käsitetään toisen antamia viestejä omista lähtökohdista käsin, ja tämä muodostaa valtavan maaperän sitten myös väärinymmärryksille, väärintulkinnoille, olettamuksille, jotka ei perustukaan siihen toisen aitoon kokemukseen, vaan minun näkemykseeni siitä, miten tämä asia on. Ja arvoristiriitoja organisaatioissa voi olla esimerkiksi, en voi tehdä työtä niin kuin haluan, johtaja ei ohjaa työtäni tarpeeksi tai johtaja ohjaa liian tarkasti tekemisiäni. Vaatimukset ja osaaminen voivat olla ristiriidassa. En osaa sitä, mitä pitäisi. Työntekijän suhde toisiin työntekijöihin tai esimiehiin ei ole aivan toiminnassa. En saa mitä toivon työyhteisöstäni tai esimieheltäni. Ja voi olla ihan yksinkertaisesti, että en tule toimeen, enkä halua työskennellä tietynlaisten ihmisten kanssa, koska he edustavat jotain, mitä minä en edusta. Mutta kun ollaan työyhteisöissä, täytyy huomioida se, että me olemme osa sitä yhteisöä. Ja elokuvan dramaturgian ohjattu analysointi on tällainen käsite, mitä tässä hankkeen aikana nyt on muodostettu. Ja tämä on se tapa, millä yritetään pureutua näiden elokuvien tarkastelun kehyksissä. Tarkastellaan henkilöhahmoja, pelkoja, toiveita, toimintamalleja, mahdollisia tulevaisuusskenaarioita. Ja tätä on näissä tyhypäivissä ja hankkeen eri vaiheissa vaan käsitelty. Ole hyvä, Arto. Joo, oikeastaan ei mitään muuta lisättävää tuohon, että sitten siellä on tätä tarinan kerrontaan liittyviä osioita, että mitä tarinat ovat. Ja tuossa on tuommoinen yksinkertaistettu kiteytys siitä, että tarinankerronta on keino välittää ja vaihtaa kokemuksia ja oivalluksia yli kulttuurillisten rajojen. Ja onnistunut tarina käsittelee tunteita herättävällä tavalla jotain yleisinhimillistä ja samaistuttavaa teemaa tai ongelmaa. Eli siinähän se tarinan tämmöinen funktio on, että me voidaan kysyä itseltämme, että miksi me kerrotaan toisillemme tarinoita, ja samalla me voidaan kysellä
itseltämme, että miksi meillä on musiikki, miksi me kuunnellaan musiikkia, miksi musiikki on tärkeä. Se on tietenkin toinen juttu, ehkä toisen hankkeenkin aihe, en tiedä. Tarinan kerronta paljastaa merkityksen sortumatta selittämään sitä. On tämmöinen Hannah Arendtin lausahdus, joka on musta niin kuin aika hyvä, että se ei niin kuin selittele, vaan se nimenomaan paljastaa sen merkityksen, paljastaa sen sieltä niin kuin tunteiden ja kokemusten kautta. Kato, niinpä se olikin. Ja niin sitten sieltä löytyy tämmöinen tarinoiden kyllästämät päivämme näissä seminaareissa. Tätä on käsitelty kiteytettynä jälleen kerran. Oikeastaan kysymys on siitä, että kuinka me ihan heräämisestä nukahtamiseen ja sen jälkeenkin meidän aivot työstää meidän kokemuksia tarinallisessa muodossa joko unen tasolla tai sitten tietoisuuden tasolla. Me seurataan koko ajan uutisia ja luetaan kirjoja ja katsotaan elokuvia, katsotaan TV-sarjoja, katsotaan urheiluotteluita, jotka on myös eräänlaisia tarinoita, nekin. Me ollaan oikeastaan koko ajan taukoamatta, meidän aivot on tarinoiden kanssa tekemisissä. Että tosiaan silloinkin kun me nukahdamme, niin sitten meidän aivot alkaa työstää niistä jotain tämmöistä mielenkiintoista unta tai voi olla jopa sekavakin uni tai mitä tahansa, mutta se lopputulos kuitenkin muodostuu siitä, mitä me olemme prosessoineet pidemmällä aikajänteellä tai lyhyemmällä. Ja tosiaan tämä draaman henkilöt on tehty peloista ja epävarmuuksista ja se tosiasiahan on se, että me ollaan kaikki draaman henkilöitä. Meidätkin on tehty peloista ja epävarmuuksista. Ja siellä on taas Pertin tommonen hyvä sitaatti. Se on niin keskeinen se pelko, se ohjaa niin paljon ihmisten käyttäytymistä. Eli just äsken, mitä sanoin tuossa siitä konfliktista, tai oli puhetta tästä konfliktista, kuinka se imasee sen tehokkaan energian, työtehon pahimmillaan kokonaan siitä tilanteesta, niin sit samalla tavoin se pelko on siellä niin kuin taustalla. Pelkokin, se ohjaa meidän energiaa johonkin niin kuin ihan vääriin, toisarvoisiin asioihin. Tosin se pelko saattaa myös olla meille suojamekanismi ja pelastaa meidät jostain tilanteesta, ettei sitä nyt sillä tavoin voi täysin ohittaa, mutta kysymys on ehkä enemmän siitä, että niin miten me sen pelon kanssa, miten me hallitaan sitä, miten me sen kanssa niin kuin toimitaan ja eletään. Ja sitten niin täältä löytyy elokuvan henkilöiden analysointiopas esimerkkielokuvan ja sen kohtausten avulla. Eli meillä on siellä niin Full Monty purettuna sillä tavoin, että siellä on niin tämmöisiä jaksoja, joita voi katsoa. Minuuttimäärä, niin kuin esimerkiksi alku 0-6,44 minuuttiin. Sitten siinä on lyhyt kuvaus siitä, mitä siinä jaksossa, niin kuin niissä kohtauksissa tapahtuu, mitä on tarkoitus katsoa. Ja niin jotta ei katso väärää jaksoa sieltä, että voi tarkistaa tuosta, että se on oikea kohta. Ja sitten on tämmöisiä apukysymyksiä, joko itselle tai sitten sille omalle porukalle, joka siellä sitä elokuvaa katsoo ja analysoi. Että sitä pystyy kyllä niin kuin ihan työyhteisössäkin elokuvaa käymään läpi. Ja onko sitten niin kuin työkirjan liitteeseen ollaan koottu tästä hankkeen prosessikuvaus. Eri vaiheet on näytetty esille, että mitä tässä hankkeen aikana on tehty. Suunnittelu- ja valmisteluvaihe tässä hankkeessa oli vahvasti painotettu. Haluttiin ennakkoon räätälöidä elokuvavalinnat ja näkökulmat omaa jokaista yksittäistä työyhteisöä tukevaksi. Tässä on alkuun ollut kohderyhmän tarvekartoitukset, elokuva- ja kohtausten valinta aina yhteisölle sopivasti, apukysymysten muodostus, tyhpäivän suunnittelu, toteutus, päivän ohjaus ja fasilitointi ja syntyneiden oivallusten hyödyntäminen.
Mutta keskeistä tässä kaikessa on kuitenkin osallistuvien motivaatio ja se, että mitä tämä voi antaa työyhteisölle. Ja surullinen seikka sinänsä on osittain ollut, että koronatilanne vaikutti niin, että tämä etätyhyjen järjestäminen kaikissa yrityksissä ei onnistunut niin hyvin kuin oltaisiin toimittu. Eli täällä on muun muassa kommentteja sitten jokaisessa osiossa kerrottu, jos tämmöisen prosessin toteutusta haluaa kokeilla tai lähteä kehittämään tai tarkastelemaan, niin on jonkun verran näytetty, mitä on tehty, mikä on toiminut ja missä taas on syytä vastaisuudessa kiinnittää huomiota, että asia saadaan kuntoon ja toimimaan omissa yhteisöissä. Ja tältä erää siirrytään 15 minuutin tauolle ja tauon jälkeen aloitetaan paneelikeskustelulla, jossa aloitetaan Iiro Jääskeläisen puheella, josta sitten siirrytään paneelikeskusteluun, jossa panelistit keskustelee asioista. Voitte laittaa YouTuben kautta kommenttikenttään, chattiin kysymyksiä tai paivi.puutio@tuni.fi voi laittaa myös kommenttia tai kysymystä sitten panelisteille. Jatketaan 13.30. No niin, tervetuloa takaisin tähän seminaariin. Tosin enhän minä tiedä, että onko siellä edes ketään siellä. Mutta mennään kuitenkin ohjelman loppuun saakka ja se loppupäivän ohjelma tai seminaarin loppuohjelma näkyy tuossa. Seuraavana meille tosiaan puhuu aivotutkija Iiro Jääskeläinen, joka on Aalto-yliopistossa aivotutkimuksen professorina. Hän puhuu tarinat aivoissamme ja hyvän tarinan rakentaminen työyhteisön hyvinvoinnin tukena. Iiro osallistuu myös tuohon paneeliin sitten myöhemmin etänä. Hän on tällä hetkellä Moskovassa. Tämä luento tulee tallenteena, mutta siellä on hämäävästi myös yleisöä siellä, että se olisi teille elävämpänä tämä esitys. Mutta laitetaan Iiro puhumaan. Iiro Jääskeläinen, aivotutkimusprofessori Aalto-yliopistolla ja tätä nykyään osa-aikaisena johtavana tutkijana tuolla Moskovan talouskorkeakoulussa. Ja nyt mä lähden sitten jakamaan näitä mun esitystä. Näin, eli mä kerron tänään aiheesta tarinat aivoissamme, miten hyvän tarinan rakentaminen voi olla työyhteisön hyvinvoinnin tukena. Ja tosiaan tiedämme, että ihminen rakentaa minuutensa ehdottomalla elämässään kokemansa osaksi tarinaa itsestään. Tämä tarina elää ajan kanssa ja se antaa yksilölle tunteen jatkuvuudesta, auttaa tulkitsemaan elämäntapahtumia ja antaa elämälle keskeiset merkitykset. Ja oikeastaan tässä ollaan ihan persoonallisuuspsykologian ytimessä, tämmöisiä narratiivisen identiteetin rakentumisen teorioita. Ja just jokainen voi mielessänsä miettiä, että mitä tämä tarkoittaa ehkä omalla kohdalla. Eli meillähän on semmoinen, niin kun, jos pysähdytte miettimään, niin jokaisella semmoinen tarina itsestämme, että miten me ollaan tultu siihen pisteeseen, mitkä oli ne merkittävät tapahtumat, jotka on tapahtunut aiemmin elämän varrella, joka on niin kuin, ikään kuin muokannut meidän elämän suuntaan, minkälaisia ratkaisuja me ollaan tehty, mitä se kertoo siitä, että minkälaiset meidän arvot ja minkälainen ihminen me ollaan. Ja jos ajatellaan sitä, että miten paljon nyt ihmiselämän varrelle mahtuu kaikenlaista tapahtumaa, niin että meillä on tämmöinen tarina, joka on koherentti, niin se on hirveän tärkeä jokaiselle, niin, että me niin kuin ymmärretään maailmaa, ymmärretään itseämme ja maailmasta tulee semmoinen ennakoitavissa oleva paikka. No nyt sitten kun mennään tästä persoonallisuusteoriasta eteenpäin, niin kuin tuolla tämän esityksen jälkimmäisellä puoliskolla tuun valottamaan, niin yksilöiden lisäksi ryhmät rakentavat tarinaa.
Ja nyt sekä tämä yksilön että ryhmän tarinanrakennus niin tapahtuu usein pitkälti tiedostamatta, vähän sillä automaattisesti ja tavallaan, että se niin kuin tajuaa, kun sitä rupeaa ajattelemaan, mutta normaalisti sitä ihminen ei hirveästi niin miettiä, että minkälainen on niin kuin mun tarina, mitkä siihen on vaikuttunut, tai sitten puhumattakaan siitä, että mikä on meidän tarina työyhteisönä, mitkä asiat siihen on vaikuttaneet ja voiko sitä ehkä muokata yhdessä johonkin suuntaan. Mikä siinä on hyvää, mikä siinä on huonoa, vahvuuksia, heikkouksia, pitääkö ne ollenkaan paikkansa ne esimerkiksi heikkoudet ja miten mennään eteenpäin. No nyt kun katsomme aivoja, niin tässä on kissan aivot, yhden lajin apinan aivot ja sitten ihmisaivot. Ja niin kuin voitte nähdä, niin koko on kasvanut, myös poimuttuneisuus lisääntynyt, sitä tästä kaavakuvasta nyt hirveästi näkään, mutta sitten tuo vaaleammalla harmaalla niin on nyt väritetty etuotsalohkot. Ja etuotsalohkot erityisesti on ihmisellä hyvin kehittyneet verrattuna muihin lajeihin. Ja selitteenä tälle on lajimme sosiaalisuus. Eli meillä voi olla satoja, ellei sitten tuhansia tämmöisiä elämänkaaren aikana niin ihmissuhteita. Ja nyt jos aikaisemmin ajateltiin, että ihmisen aivot on sen takia isommat suhteessa ruumiin painoon kuin muilla lajeilla, että koska me ollaan niin älykkäitä, me osataan käyttää työkaluja, matematiikkaa ja niin edespäin. Mutta ei se olekaan se isoin selittäjä, vaan se on se, että sosiaalisten suhteiden hanskaaminen on aivoille niin iso haaste. Kun sä ajattelet, että meidän sosiaalinen elämä on täynnä pieniä vihjeitä, hyvin tämmöisiä mikroskooppisiakin ilmeenvaihteluita, tämmöisiä erilaisia tilannesidonnaisuuksia. Ja me pystytään päättelemään hyvin nopeasti, jos vaikka näytetään kuin valokuvakin sosiaalisesta vuorovaikutuksesta, no mitä tuossa niin kuin tapahtuu, niin tämä on se, mikä on sen takana, että meidän aivot on näin kehittyneet. Ja hyvin ensiarvoisen tärkeää on se, että hyvät ihmissuhteet ja osallisuus, se, että on niin kuin mielekästä tekemistä, minä olen osana jotain ryhmää, myös työyhteisöä, on kaksi ihmisen onnellisuutta voimakkaammin ennustavaa tekijää. Ja sitten kääntää noiden puute lisää stressiä, niin kuin pahaa stressiä onnettomuutta. Eli tässä työyhteisöllä on itse asiassa huikea potentiaali siinä, että miten hyvinvoivia ja innostuneita työntekijät on puhaltamaan siihen yhteiseen hiileen ja tekemään yhdessä työpanosta. Ja tavallaan semmoinen, niin kuin, jos ajatellaan palkitsevuutta ja aivoja, niin niin kuin sosiaalinen palkitseminen tai rankaisu, niin se voi olla jopa paljon vahvempaa kuin sitten rahallinen. Eli sitä täytyy aina kun pitää mielessä, että sillä on iso merkitys. No tässä sitten nähdään iloisia ihmisiä, niin kun meidän aivot tästä kuvasta heti ikään kuin ymmärtää, että mitä tässä ehkä on tapahtumassa. No työyhteisöhän nyt ei aina ihan ole näin iloinen, mutta sen takia tähän otin tämän yhdessä nauramiskuvan, että meillä on tutkimustuloksia siitä, että yhdessä nauraminen aktivoi aivojen opioidijärjestelmää. Eli tavallaan siellä aivoissa niin tämmöisiä luontaisia opiaatteja pääsee vapautumaan vähän samalla tavalla kuin lenkkijuoksun aikana. Ja tämä sitten tuo semmoista hyvää oloa myöskin sitten kaverisuhteet lujittuu tämmöisen niin kuin yhdessä nauramisen kautta. Myöskin sitten sellaisissa kulttuureissa, missä on luonnollista koskettaa toisia fyysisesti, niin se tekee sitä ihan samaa. Tässä voidaan sitten nähdä, mitä näitä aivorakenteita on näissä positroniimis- ja tomografiatutkimuksia, mitä ollaan tehty yhteistyössä turkulaisten tutkijoiden kanssa. Eli jälleen yksi tämmöinen yksityiskohta siitä, että miten aivot on huikean sosiaaliset. No nyt sitten tuolla
90-luvulla, kun nämä aivokuvantamislaitteet kehittyi, niin havaittiin, että jotain tapahtuu silloin, kun tämmöisten tehtävien välillä, vaikka laskutehtäviä tai lukee jotain sanoja, epäsanoja tai kun tarkkaavaisuustehtävä pitää erotella erilaisia ärsykkeitä toisistaan, niin silloin kun tästä tehtävien välillä koehenkilö lepäsi, niin siellä olikin tämmöisiä aivorakenteita, jotka rupesivat juttelemaan toisilleen. Ja ne ruvettiin sanoa lepotilaverkostoksi. Ja nyt sitten tässä näette tuolla keltaisella ympyröidyllä aivan nämä keskeiset osat tässä lepotilaverkostossa. Eli näiden aktiivisuus tai keskenään juttelu myöskin niin kuin lisääntyi silloin, kun ei tehty mitään. Ja tämä oli sellainen niin kuin ihmetyksen aihe sitten niin kuin aika pitkään, että mitä siellä nyt tapahtuu sitten tämmöisen levon aikana. Se ei nukkuminen, mutta että välillä levähdetään siinä tehtävien välissä. Tämä kuva on nyt Jakobonin ja kumppaneiden tutkimuksesta, mitä pidän hyvin uraurtavana vuonna 2004 tehty. Ja he niin kuin havaitsivat sen, että silloin kun nähdään elokuvaklipeissä sosiaalisia vuorovaikutuksia, niin silloin nimenomaan tämä lepotilaverkosto vahvistaa toimintaansa. Onkin näin, että tämmöinen niin kuin päiväuneksiminen, niin siinähän on toden totta valtaosassa tapauksista tai valtaosan ajasta, me mielikuvittelemme erilaisia sosiaalisia tilanteita muiden ihmisten kanssa. Että jotain on tapahtumassa, miten me reagoidaan siihen, miten ne toinen reagoi siihen, miten me reagoidaan ja niin edespäin. Myöskin tämä lepotilaverkosto on keskeinen tarinan juonen seuraamiseen, jos kun katsomme elokuvaa tai luemme tarinaa. Ja tästä on saatu viitteitä muun muassa tutkimuksessa, missä oli tarina esitettynä visuaalisesti tämmöisillä yksinkertaisilla symboleilla ja sitten myös kuultuna. Ne on nyt eri koehenkilöryhmät ja sitten he kertoivat sitten nämä visuaalisen tarinan nähneet, että mitä siellä tapahtuukaan. Ja silloin kun katsottiin sitä, että missä kohden aivoja nämä koehenkilöryhmät alkaa muistuttaa toisiaan sen funktiona, että tuo nähdyn pohjalta kuviteltu tarinan kulku vastaa likeisesti sitä kuultua tarinaa, niin siellä nähdään just nämä lepotilaverkostot, erityisesti tuo prekuniosrakenne, mikä on nyt sitten tuolla vihreällä ruksilla indikoituna tuolla aivoissa. Eli hyvin keskeisiä rakenteita juuri nämä, jotka seuraavat tarinan juonta. Ja tosiaan näin on, että meidän päivämme on tarinoiden kyllästämiä. Näitä syntyy joka hetki, kun aivomme lepäävät. Ja tämä jäsentää ajatuksia ja muistiin tallentuu toimintamalleja tulevaisuuden varalle. Eli sitten kun tulee semmoinen sosiaalinen tilanne eteen, missä sitten on semmoinen tilanne, joka muistuttaa sitä, mitä ollaan joskus mielikuviteltu, niin siellä on olemassa semmoinen, niin kuin sanotaanko puolivalmis toimintamalli. Eli vähän kuin ehkä jossain isommissa firmoissa saatetaan laatia strategioita ja vaihtoehtoisia skenaarioita, ja mitä pitäisi toimia, jos tapahtuu näin tai noin, niin meidän aivot niin kuin koko ajan ikään kuin pyörittelee tällaista, ja nimenomaan niin kuin hyvin pitkälti näiden sosiaalisten suhteiden navigointia helpottamaan. Tuon muistin ja ihmisen muistin osalta niin täytyy huomata, että ylipäätään muistin tarkoitus on ennakoida, mitä tapahtuu seurauksia, auttaa meitä navigoimaan elämässä. Eli ei suinkaan muistin päällimmäinen tarkoitus on muistella menneitä. Ja itse asiassa muisti ei edes ole hirveän tarkka siinä tarkoituksessa, mutta nimenomaan se, että miten me pystytään ennakoimaan, mitä tapahtuu seuraavassa hetkessä, niin se on se ihmismuistin pääasiallinen tarkoitus.
Ja nimenomaan sitten tällaisten tarinoiden, tulkinnallisten tarinoiden rakentaminen asioista, tapahtumista, ihmisistä on sitä mitä parasta muistiaineista tähän tarkoitukseen. Se on myös kompaktismuodossa ja sen pohjalta pystytään ennakoimaan, miten tarina jatkuu seuraavassa hetkessä. No nyt yksilöiden välillä voi olla hyvinkin isoja eroja siinä, että miten he tulkitsevat maailmaa. Ja ennakkotietämämme ohjaa havaintojamme hyvin vahvasti. Ja meillä on tässä tämmöinen tutkimus, jonka teimme ja jota aion tässä esimerkinomaisesti kertoa. Eli me havaittiin, että hyvinkin pieni ero ennakkotiedoissa voi laajamittaisesti muuttaa sitä, miten aivot prosessoivat luonnollisen kaltaista ärsykettä ja sen sisältämää tietoa, että on luonnollisen kaltainen ärsyke. Tässä tapauksessa on elokuva. Ja aivomme tulkitsevat tietoa muista poikkeavin tavoin riippuen siitä, minkälaiselle aiemmalle tiedolle olemme altistuneet. Tämä osalta auttaa ymmärtämään, miksi yhteisen käsityksen muodostuminen toisenaan on hyvinkin hankalaa. Ja hirveän tärkeää tiedostaa, että se toisen ihmisen tulkinta voi olla aidosti hyvin erilainen siitä omasta tulkinnasta jossain tilanteessa. Mitä me tehtiin? Me näytettiin lyhennetty versio elokuvasta My Sister's Keeper, jossa on 2 sisarta. Toinen on syöpäsairas, tarvitsee munuaiselinsiirron ja sitten terve sisko tässä elokuvassa kieltäytyy luovuttamasta sitä munuaista ja tällainen hyvin emotionaalinen, tunteisiin vetoava moraalinen dilemma. Nyt tämä koemanipulaatio meillä oli se, että sisarukset 2 eri katsomiskerralla nähtiin joko geneettisinä tai sitten niin, että toinen on adoptoitu nuorella iällä. Eli vaan kerrottiin tämä ikään kuin yhdellä lauseella ennen koetta. Eli tavallaan niin kuin hyvin pieni ennakkotietoero tilanteissa. Ja tässä on sitten vähän tuota menetelmatiikkaa, miten me ollaan tätä asiaa lähestytty. Eli siinä on sitten eri koehenkilöiden aivot laitettu samaan koordinaatistoon ja jokaisesta kohdasta aivoja sitten saadaan noita aikasarjoja ja voidaan ihan laskea niiden aikasarjojen välisiä korrelaatioita. Ja nythän hyvä pitää mielessä se, että elokuvahan on aina aikasarjoja. Eli siellä on erilaisia tapahtumia. Osa niistä toistuu, osa ei, mutta ne on periaatteessa elokuvat rakentuu aikasarjoista hyvin monen erilaisista. Meillä on liikeärsykettä, autoja, ihmisiä, konfliktitilanteita, puhetta, niin edespäin. Ja nyt tässä on sitten ihan vaan katsottu, että no mitäs näiden katselutilanteiden välillä tapahtuu, että onko yhdessä tai sitten toisessa tilanteessa koehenkilöt aivotoimintansa samankaltaisempaa nyt sen pohjalta, mikä tuo annettu ennakkotieto, ovatko siskokset geneettisiä tai toinen adoptoitu nuorella iällä. Ja kysyttiin vähän koehenkilöiltä, että miten se sen koki, ja 90% heistä kertoi, että ei sisarusten geneettinen tai adoptoitu status on vaikuttanut siihen, miten näkevät moraalidilemman. Ja myöskin itse raportoidut tunnereaktiot, henkitystiheys, puulos ja silmänliikkeet oli hyvin samankaltaiset näissä 2 eri katselutilanteissa. Toinen voimme nähdä, niin aivojen tasolla kuitenkin tässä on isoja eroja. Eli tuossa lämpimällä värillä on nyt aivojen sisäpinnalle indikoituna ne alueet, missä aivotoiminta oli merkitsevästi samankaltaisempaa silloin, kun koehenkilöt katsovat näitä sisaruksia geneettisinä siskoksina. Ja sitten taas kylmällä värillä, että missä kohden aivotoiminta oli samankaltaisempaa, kun katsottiin siskoja sillä että ajateltiin toinen adoptoitu nuorella iällä. Ja niin kuin näette, niin tästä voidaan vähän päätellä, että semmoinen niin kuin sosiaalinen ajattelu, tarinan seuranta, myöskin ehkä
emootioreaktiot, havainnointi, niin ne näyttäisi olevan samankaltaisempia silloin, kun katsottiin noita geneettisiä siskoksia. Mutta kuitenkin ero on hyvin selkeä ja niin osin semmoinen, mitä koehenkilöt eivät itse vaikuttaneet niin tiedostavansa. Eli tavallaan varmaan tämä ennakkotieto, hyvin pieni sellainen, laittoi heidän aivonsa niin hyvin eri asentoon ja miten he niin kuin prosessoivat tätä tilannetta. No edelleen sitten meillä on olemassa sellaisia tutkimuksia, missä me ollaan verrattu korkeatoimintoisia autistihenkilöitä ja sitten toisaalta terveitä tai sanotaanko neurotyypillisiä verrokkeita toisiinsa tällaisessa tutkimuksessa me ollaan näytetty Kaurismäen elokuva ja Tulitikkutehtaan tyttö. Ja nyt sitten, mitä me nähtiin siellä, niin on se, että näillä neurotyypillisillä koehenkilöillä useat sosiaaliset aivoalueet synkronoituivat vahvemmin. Eli niin kuin neurotyypilliset koehenkilöt katsoivat sen suhteessa toisiinsa verrattuna niin kuin paljon samankaltaisemmin kuin nämä autistikoehenkilöt. Autistikoehenkilöt olivat hyvin kuin yksilöllisiä sen osalta, että miten he katsovat tätä draama-elokuvaa. Kun myöhemmin katsottiin tarkemmin, niin ihan jos se tuo näitä eroja esiin, että miten näillä neurotyyppisillä henkilöillä oli vaihtelua tässä autismikirjon oireissa. Tietysti se on niin kuin hyvin pienimuotoista, semmoista niin kuin persoonallisuuspiirretyyppistä, mutta jo silloin niin kuin nähdään samankaltaisia eroja siellä. Eli tällainen niin kuin myöskin persoonallisuuspiirteistä saattaa johtua sitten sitä, että nähdään samankaltaisemmin tai erikaltaisemmin elokuvia tai sitten ihan oikean elämän tapahtumia tietenkin, koska meillähän tämä elokuva näissä tutkimuksissa on sellainen oikean elämän simulaatiotilanteessa, missä koehenkilö on siellä magneettikuvauslaitteessa ja hänen pitää olla kuitenkin liikkumattomana siellä ja tällainen. Ja nyt vasta on kehittymässä menetelmiä, missä pystytään mittaamaan hermoston aivojen toimintaa tämmöisillä vapaasti liikkuvilla ihmisillä heidän luontaisessa ympäristössä. Ne on kyllä tulossa vahvasti sellaiset menetelmät niistä voi hyvinkin olla iloa ja hyötyä, niin jos ajatellaan työyhteisöjä, niin ihan jo lähitulevaisuudessa ja jossain määrin jo pystytään esimerkiksi niin kuin tämmöistä niin kuin henkilön kuormitusta, stressaantumista arvioimaan tämmöisillä hyvinkin huomaamattomilla sensoreilla, kuten esimerkiksi älysormuksilla. Voiko kysyä tarkentavan kysymyksen tässä? Joo, ihmeessä. Eli tässä testissä on ikään kuin havainnollistettu, jos ymmärsin oikein sitä, että ikään kuin luonteesta riippuen henkilö saattaa kiinnittää huomiota esimerkiksi elokuvassa eli tarinassa niin kuin aika yksilöllisestikin johonkin tiettyihin yksityiskohtiin, että miten hän seuraa ikään kuin sitä tarinaa tai kokonaisuutta, että siellä hän voi kiinnittää huomiota johonkin yksityiskohtiin, jotka saattaa olla jopa tarinan kannalta epäoleellisia. Ymmärsinkö oikein? Joo, kyllä. Joo, ja siis toki jos ajatellaan sitten autisteja ja neurotyypillisiä, niin siinähän on semmoinen merkittävä ero, että autisteilla se ihan ykkösongelma on se, että he ei niin kuin osaa lukea. Täällä on vaikeuksia lukea tunteita toisten kasvonilmeistä. Eli tavallaan niin, muistan, mulla yksi lääkärikollega tuolta Keski-Euroopasta kertoi, että kun hänelle tulee autisteja vastaanotolle, niin osa heistä niin kuin katsoo koko ajan hänen kasvojaan, osa ei katso koskaan hänen kasvojaan. Ja
sitten ne, jotka katsoo koko ajan, niin niin kuin kysyy heiltä, no, että sä katsot niin kuin paljon mun kasvoja, että saako sä niin kuin siitä semmoista informaatiota irti. He niin kuin vastaa aika järjestää sitten hänelle, että miten ihmeessä mä voisin mitään ikään kuin saada informaatiota. Mulla on vaan sanottu, että pitää katsoa kasvoja, että sen takia katson kasvoja. Taas sitten neurotyypilliselle henkilölle, niin nehän on ikään kuin se, miten ymmärretään toista ihmistä. Ja tietenkin tällaiset sitten niin kuin erot selittää sitä, miten niin kuin katsotaan eri tavalla tämmöistä draama-elokuvaa. Eli siellä sitten osa koehenkilöistä heille niin kuin ne kasvun ilmeet ei juurikaan ikään kuin paljasta mitään. Mutta noin yleisesti ottaen juuri näin, että tavallaan ihan siitä omista taustoista ja elämän kokemuksista ja kaikesta tästä riippuen, niin elokuva voi näyttäytyä niin kuin hyvinkin semmoisena niin kuin yksilöllisenä. Ja tietenkin sitten myös semmoinen sosiaalinen elämä voi olla hyvin yksilöllinen tulkinta. Saanko esittää pikaisen jatkokysymyksen vielä, joka meneekin sitten jo aika maanläheiseksi varmaan, kun mainitsit tuossa, että todellakin nämä persoonallisuuspiirteet, juuri mitä kerroitkin, niin vaikuttaa sitten asioiden tulkintaan ja näin. Eli tavallaan sitten tiedän, että tehdään määrätön määrä persoonallisuustestejä ja muita, mutta olisiko siitä lisäarvoa esimerkiksi työyhteisössä, että toistemme persoonallisuudet tunnettaisiin paremmin, että me ymmärrettäisiin, että miten toiset tulkitsee sitten niin näitä asioita? Voiko siitä oikeasti olla hyötyä? No kyllä sillä tavalla voisin kuvitella, että joku semmoinen ikään kuin ehkä persoonallisuuspsykologian niin kuin alkeiskurssi tai vastaava, tietysti ehkä työelämän tarpeisiin niin kuin räätälöityneen, niin tavallaan, että olisi itse ymmärrys tietenkin niin kuin voisi olla vahvempi ja sitten myöskin niin kuin toisten ymmärrys vahvempi, että ehkä sitä kautta sitten ja tietysti se, että sitten niin kuin ikään kuin jutellen jaetaan, niin nämä voisi olla kyllä ihan sellaisia hyödyllisiä asioita. Ja sitten tässä psykologitaustaisena ihmisenä niin tulee heti mieleen tämmöisiä niin kuin yksityisyyden suojakysymyksiä, että jos olisi sellainen kattava patteristo persoonallisuustestejä, jota sitten ikään kuin jaettaisiin kaikkien tietoon, niin se tietenkin ei niin kuin kuulosta sillä tavalla kovinkaan hyvältä. Mutta noin niin kuin itseymmärryksen ja toisten ymmärryksen lisäämiseksi, niin näkisin sellaisessa kyllä hyvinkin järkeä. Eli tavallaan semmoista räätälöityä niin kuin koulutusta. Ja osaltaanhan sitten se, että niin yhdessä katsotaan elokuvaklippejä, keskustellaan niistä, niin sekin ikään kuin sitten tuo sitä sellaista tietoa, missä ymmärretään toisia. Että okei, että niin näet tuolla tavalla tämän henkilön tässä ja näin, että minä näinkin ihan eri tavalla. Niin tämäkin niin kuin auttaa sitten osaltaan ymmärtämään toisia. No nyt sitten tämä, että yksilöiden lisäksi ryhmät rakentaa tarinaa, mä tässä lähestyn tätä nyt sitten sellaisesta näkökulmasta, että ensinnäkin, niin jos katsotaan aivojen tasolle, niin meillä on ollut tämmöisiä kivoja löydöksiä, muun muassa, että tämmöiset yrittäjät, jotka ovat itse perustanut oman yrityksen ja sitten toisaalta isät, niin näyttää siltä, että heidän niin kuin aivonsa reagoivat samankaltaisesti siihen niin kuin omaan yritykseen ja sitten toisaalta omaan lapseen. Eli tavallaan niin kuin, tämä nyt on niin kuin yksi tämmöinen niin kuin pieni löydös siihen suuntaan, että mikä ehkä auttaa peilaamaan, että millä tavalla niin kuin nämä tunnereaktiot ja sitten työyhteisö voi myös näyttäytyä. Eli tämmöinen niin kuin yrittäjän rakkaus ja vanhemman rakkaus, niin
aivoissa ne niin kuin näyttää sitten yllättävän samankaltaiselta. No nyt sitten yksi tapa lähestyä tätä on tämmöiset kulttuuriset tarinat. Eli tavallaan se, että jos on tällaisia suomalaisia, niin kuin tässä ensi alkuun vähän tuon sitä esiin, niin vaikka se nyt ei ole työyhteisö, niin se on kuitenkin semmoinen, että siellä on niin kuin paljon semmoista ikään kuin yhteistä tarinaa. Ja nyt esimerkiksi semmoinen, mikä ajattelen olevan niin kuin monellekin suomalaiselle tämmöistä yhteistä tarinaa, niin on tällaiset vanhat kansan viisaudet. En tiedä missä määrin näitä nyt sitten enää niin kuin nykynuorisolle tai lapsille kerrotaan, mutta se, joka kuuseen kurkottaa, se katajan kapsahtaa. Niin kuin, että siellä on semmoisia ikään kuin kulttuurillisia tarinoita, jotka vähän niin kuin ohjeistaa siihen suuntaan, että täällä on nyt niin kuin liian kunnianhimoinen. No, ja tietysti se niin kuin yleisesti ottaen, jos ajatellaan suomen kielen sanaa kunnianhimoinen, niin se on aika väriltään erilainen kuin vaikka englannin kielen sana ambitious. Ambitious tarkoittaa sellaista, joka haluaa niin kuin saada aikaiseksi, jolla on tavoitteita. Taas kunnianhimoinen, niin sehän, jos sen kääntää suoraan englannin kielellä, niin se on aivan kamala sana. Eli kyllä niin kuin lust for recognition tai jotain muuta. Eli se on niin kuin ikään kuin sillä tavalla hyvin negatiivinen. No, sitten toinen on tämmöinen, tämä nyt ei taida ihan olla Suomen kansallisista tarinoista, mutta kuitenkin tämmöinen, mitä nyt itse muistan, paimenkokeja, joka huusi sutta huviksi, ei lopulta saanut apua, kun susi oikeastaan hyökkäsi lauman kimppuun. Ja tässähän nyt on sitten semmoinen niin kuin toinen, joka niin kuin varhaislapsuudessa muokkaa niin kuin sitä, että miten me niin kuin hahmotamme maailmaa ja minkälaisia toimintamalleja on. Ja sitten jos mennään vähän relevantimpaan tai niin kuin suoremmin relevanttiin, niin jollain yrityksellä voi olla tämmöinen tarina, että yrityksen on aina tasaisin väliajoin uudistunut. Eli älkäähän nyt pelätkö. Tästä tulee nyt isot niin kuin uudistukset, mutta että hyvin siinä käy. No edelleen, jos mennään tähän suomikulttuurisiin tarinoihin, niin tämmöinen vaikeneminen on kultaa, puhuminen hopeaa on myöskin semmoinen, joka ohjaa meitä aika paljon. Ja sitten taas tämmöinen yrityksen, jos ajatellaan ehkä yritystä voisi olla tämmöinen tarina, me olemme aiemminkin voittaneet tarjouskilpailuja. Tästä vaan mennään eteenpäin, että rohkeasti vaan ja ei ole turhaan hukkaan mennyttä työtä nyt osallistua tähän tarjouskilpailuun. Ja sitten jos mennään vähän erilaiseen kulttuuriympäristöön, niin sieltä löytyy tämmöisiä korkealta putoaminen tarkoittaa korkealle pomppaamista, jos olet tehty oikeasta materiaalista, kun havaitset mahdollisuuden, tartu siihen. Niin kauan kun olet elossa, on mahdollista voittaa. Ainoa asia, mitä tulee pelätä, on pelko itsessään. Ja voitte nyt tietysti arvata jo vähän, missä päin maailmaa ollaan. Ja nämä jälkimmäiset on amerikkalaisia kulttuurisia tarinoita. Ja tavallaan että ehkä, niin kuin jos heijastelette tätä kautta, niin toivon, että ikään kuin tämä herättää ehkä semmoisen niin kuin oivalluksen siitä, että okei, että ehkä tällaiset saattaa liittyä siihen, että miksi amerikkalaiset niin kuin asennoituu, käyttäytyy eri tavalla kuin ehkä sitten suomalaiset. Ja tällaisessa monikulttuurisessa työyhteisössä onkin hyvin tärkeää tiedostaa, mikä on muiden kulttuuriset tarinat. Mä nyt satun tietämään suomalaiset ja amerikkalaiset omista taustoistani johtuen, mutta että sitten tietenkin mekin ollaan tässä aallossa hyvin monikulttuurinen, niin on siellä paljon sitten sellaisia kulttuureja, mistä en juuri mitään tiedäkään. Voiko tähän kommentoida sitä? Tämä on mielenkiintoista ihan tämmöisestä käsikirjoittaja elokuvantekijän näkökulmasta, koska nämähän ovat, mitä sä tässä esittelet, nämähän ovat tämmöisiä
ikään kuin tarinallisia pääväittämiä tai päälauseita, eli tavallaan semmoisia tarinallisia opetuksia, mitä me opitaan siellä tarinan ihan lopussa, että kun tarinan opetus voi olla, että kun havaitset mahdollisuuden, niin tartu siihen, tai vastaavasti suomalainen tarina, joka kuuseen kurkottaa, se sitten katajaan kapsahtaa, että näissä on niin kuin tämmöinen. Joo, ja saduissa varmaan niin kuin on aika paljonkin tämmöisiä opetuksia, ja just esimerkiksi tämmöinen ero tiedän, että jossain päin maailmaa sadut ei lopu hyvin, siellä käy huonosti. Taas sitten niin kun me ollaan totuttu siihen, että saduissa käy hyvin, ja luoko se semmoista niin kuin perusoptimismia ja semmoista ikään kuin, että rohkeasti vaan sitten kun mitä ei sitten tietenkään niin kuin muista siinä vaiheessa, kun aikuinen ja työelämässä ja tämmöistä niin kuin oma-aloitteellisuutta tämmöistä, niin ainakin mun mielestä on hyvin fasinoivaa ajatella, että siellä niin kuin on sitä pohjaa ikään kuin noin luodaan. Mutta tietysti sitten aina kun ihminen tiedostaa tällaisia asioita, niin silloinhan se niin kuin tarjoaa siihen mahdollisuuden, että ne ei niinkään vahvasti enää ohjaakaan, vaan voi niin kuin ikään kuin uudistua sitten. Veikkaisin kyllä tosiaan se, että viittasit siihen, että onkohan nämä kuinka muodikkaita enää niin kuin nykynuorisolle, niin musta tuntuu, että ei enää esimerkiksi kovin paljon viljellä tämmöistä, joka kuuseen kurkottaa, se katajan kapsahtaa, että siinä voi nykynuori katsoa aika vinoon, että mitä toi. Kyllä, ja varmaan niin Hollywood on tehnyt tässä oman osansa myöskin sitten, että sieltähän tuotu sitä amerikkalaista ikään kuin kulttuurista tarinaa sitten, tai niin kuin sanoit, pääopetuksia, niin Hollywoodin voimalla jo aika pitkään. Ja esimerkiksi niin kuin Walt Disney, että miten he on niin kuin ikään kuin muokannut näitä vanhoja kansansatoja, niin kuin vaikka Tuhkimosta ja Prinsessa Ruususesta, niin ainakin on ymmärtänyt, että ne niin kuin alkuperäistarinat on ollut hyvin erilaisia. Ja sitten sinne on tullut sitä onnellista loppua ja niin edespäin. Joo, aika paljonhan siellä on käytetty Krimin satuja pohjana, ja niin, ne on aika paljon aika hurjempia ja niin, osa aika huomattavasti synkempiä. Joo. Niin, vähän monimutkaisempiakin tarinallisesti, että ne on Disney yksinkertaistanut niitä aika lailla. Joo, kyllä. Joo, sosiaalinen identiteetti. Niin tämä on nyt sellainen hyvin keskeinen käsite sosiaalipsykologiassa. Jokainen meistä kuuluu useampaan ryhmään, maan kansalainen voi olla suomalainen, firma X-läinen, kotinkaupunkilainen, asuinalueelainen. Eli näitä on niin kuin kovin monta, ja tätä voi niin kuin itse heijastella sillä tavalla, että ajattelee, että onko nyt joku, vaikka on töissä jossain yrityksessä, niin kysyy itseltään, kuinka vahvasti koen olevani ikään kuin tavallaan just ikään kuin tämän firmalainen, vaikka 0-100. Niin mitä korkeampi se itsearvoitu luku, niin sen vahvempi sosiaalinen identifikaatio. Ja tämä sosiaalinen identiteetti tai identifikaatio, että kuinka suorastaan oleva, niin osa jotain ennustaa tutkimuksessa, miten suuressa määrin kunkin ryhmän arvot ja ajattelu ohjaavat yksilöä. Ja nyt tähän liittyy myös käsite sosiaalisista tai ryhmäpohjaisista emootioista, tunteista. Eli tämmöinen kuin ryhmän emotionaaliset reaktiomallit on hyvin keskeisiä yksilöitä ohjaavia tekijöitä. Niin tässä ikään kuin mennään sellaisiin kysymyksiin kuin vaikka, että jos on jossain työyhteisössä ja siellä on joku tietyt arvot ja sitten joku vaikka nyt lähtee niitä arvoja rikkomaan ja silloinhan se ikään kuin tulee sieltä yhteisön kautta semmoinen niin kuin impulssi, että okei, että me niin kuin emme tykkää tästä. Ja tämä on myös semmoista, mitä voi niin kuin itsekseen niin kuin miettiä ja peilata. Että minkälaisissa tilanteissa on niin kuin
kokenut tunteita niin kuin osana ryhmää. Ja erityisesti sitten, että jos niin kuin kokee olevansa vahvasti osa sitä ryhmää, niin näiden asioiden itse tiedostamisen lisääntyminen, niin taas sitten niin kuin lisää sitä semmoista emotionaalista älykkyyttä ja miten toimia siellä ryhmässä. No nyt jos sitten ajatellaan elokuvaa, aivoja ja terapiaa, mikä on tässä tämän päivän aiheena, niin todella olen innostunut tästä ja elokuvan lähestymistapana voi avata uusia näkökulmia, tuomalla semmoista niin kuin uutta ärsykettä ulkopuolelta. Ja varsinkin sitten, kun työyhteisön muiden jäsenten kanssa tätä heijastellaan yhdessä, niin tämä on niin kuin samastumisen kautta ikään kuin päästään peilaamaan, niin se todella niin kuin voi olla terapeuttista työyhteisölle. Ja yksilöterapiasta me tiedetään, että se toimii, koska ihmisillä on tarve puhua toiselle, että kuulluksi tuleminen auttaa selventymään ajatuksia. Että se, että toinen kuuntelee ja sillä on siinä ja täällä ja tuolta on, niin se ei ole niin kuin itsessään on todella iso apu yksilölle. Vaikka se nyt sitten ei osaiskaan se toinen henkilö niin kuin ihan suoraan, että noin ei pidä ajatella vaan täältä. Toki sekin on tärkeää ja se on sitten osa terapeutin ammattitaitoa, mutta tämä on jo yksistään todella iso juttu. Ja sitten tällaisten sosiaalisten vuorovaikutusten mielikuvitteluprosessia, jos ajattelet, että nämä aivot jatkuvasti niin kuin ikään kuin käy läpi näitä, niin tämähän niin kuin rakentaa, jos näitä tarinoita ja se, että katsotaan yhdessä työyhteisön muiden jäsenen kanssa elokuvia ja yhdessä keskustellaan ohjeja ja stimuloi tätä prosessia. Eli tavallaan myöskin sen tilaisuuden päättymisen jälkeen niin ne aivot, vaikka me ikään kuin sitä haluttaisikaan, niin ne siellä automaattisesti kuitenkin ikään kuin sitten rakentelee niin kuin vähän erilaisia sosiaalisia vuorovaikutusskenaarioita ja tallentelee niitä muistiin niin kuin sen ansiosta, että me ollaan yhdessä katsottu elokuvaa ja keskusteltu näistä hahmoista. No nyt vielä lopuksi haluan nostaa tämmöisiä sudekuoppia sekä huikeita mahdollisuuksia hyvän yhteisen tarinan rakentamisen polulla. Puhun stressistä ja aivoista sekä toisaalta aivojen muokkautuvuudesta. Eli tässä stressiin ja aivoihin ensinnäkin pätee se, että lyhytaikainen stressireaktio ei suinkaan pahasta. Eli tavallaan jos tulee joku, että okei, nyt meillä on niin kuin tiukka paikka, että niin kuin, kaikki peliin, niin suoritus paranee, siihen liittyy stressiä. Ja toki siis tämä on yksilöllistä stressin kokeminen, ja siinä on käänteisen muotoisen funktion mukaisesti, eli tavallaan liian vähän, niin ei ole hyvä, sopivasti on tosi hyvä, ja sitten jos on liikaa, niin painetta yksilöllä, niin se homma niin kuin hajoaa. Eli tavallaan esimies näkökulmasta on tärkeää tuntea niitä alaisia tilanteitaan ja että mikä nyt sitten on niin kuin liikaa, koska ei se sitten edesauta sitä suoritusta. Sitten täällä on yksilöllisiä eroja. On esimerkiksi kilpailuhenkisiä ja yhteistyökykyisiä yksilöitä, jotka stressaantuu hyvin eri tavoin eri ympäristöissä. Ja tässäkin on tärkeää itseymmärryksen ja yksilöllisyyden huomioiminen. Eli tavallaan jos ajatellaan nyt sellaista optimiratkaisua tässä, että miten kilpailuhenkiset ja yhteistyöhenkiset yksilöt ikään kuin saataisiin molemmat tyytyväisiksi, niin ehkä sitten voisi olla jotain semmoista, että me yhdessä firmana kilpaillaan nyt sitten niin kuin ikään kuin jonkun muuta vastaan, ikään kuin, että siihen tulee semmoinen yhteistyöelementti, että myöskin sitten se semmoinen niin kuin kilpailuelementti. Myöskin on paljon puhuttu siitä, että itseään vastaan kilpaileminen vertaa itteensä aikaisemmalta parempi kuin se, että vertailee itseään niin kanssa työntekijöihin. Ja stressin aikana elimistö vapautuu stressihormoni kortisoli. Ja nyt sitten, jos stressi pitkittyy useisiin päiviin, viikkoihin, kuukausiin, niin stressihormonit alkaa tehdä tuhoaan.
Niin usein hermosolujen syntyminen aivojen hippokampusrakenteessa hidastuu, ja tässä voitte nähdä myös siis masennushan siitä sitten seuraa ajan kanssa, kun stressi pitkittyy, ja tässä on verkkokoehenkilö ja sitten tämmöinen masentunut koehenkilö, voitte nähdä tuon ympäröidyn alueen, niin hippokampus on siellä surkastunut. Ja tästä tekee sitä, että muistiin ei tallennu uusia asioita, ihminen kykenee ottaa etäisyyttä asioihin ja löytämään vaihtoehtoisia ratkaisumalleja. Että tavallaan, että jos siellä vieressä on työkaveri, joka alkaa unohdella asioita, niin eihän se sitä niin kuin tahallaan tee. Kyseessä voi olla ihan tämmöinen kliininen depressio, joka hyvin helposti loppujen lopuksi seuraa siitä, että on vaahtanut liian isolla poltolla niin liian pitkään ilman, että siellä on ollut niitä lepotaukoja välissä. Ja sanoisin, että viikoittain olisi hyvä olla lepoa, että en todellakaan suosittele semmoista 24/7 mallia, mitä ehkä ajatellaan tehokasta, mutta se loppujen lopuksi ei ole kenenkään kannalta tehokasta. Että levännyt ihminen sitten kykenee ihan erilaiseen suoritukseen. No tähän sitten toinen tämmöinen prinsiippi on aivojen muovautuvuus. Ja tässä ensin näette 2 tämmöistä magneettikuvausleikästä terveistä aivoista. Ja sitten tässä, ja nyt tuo mustalla tuossa aivojen keskellä, niin se on se aivoselkäydin nestettä. Eli tällä henkilöllä, mikä on vasemmalla, niin hänen aivoissaan on hyvin vähän mitä aivokudosta jäljellä. Ja nyt voisi ajatella, että potilas on varmasti aivan henkitoreissaan kuollut, mutta tässä onkin tämmöinen yksilö, joka pystyy aika normaalia elämää elämään. Ja tämä on todella yllättävää, mutta tämä selittää se, että kyseessä on tämmöinen vesipäin, missä on hyvin korkea epänormaalinen korkea tämä aivoselkäydin nesteen paine, ja se on niin kuin ajan kanssa puskenut ne aivot tuonne kiinni kalloon, ja niin, että aivomassaa, aivokudosta aika vähän, ja se, että se on tapahtunut ajan yli, niin on antanut tilaisuuden sille, että ne aivot on muovautunut, ne toimijat on muovautunut, ja tuollakin määrällä aivokudosta, niin sitten ihminen pärjää. Jos tämä tapahtuisi äkkiarvaamatta tämmöinen muutos, niin sittenhän ihminen olisi kuollut, mutta kuitenkin tämä on hyvin hämmästyttävää. Toinen esimerkki, 2 proffaa teki vuosikymmenestä kokeen, jossa laittoivat näkömaailman ylösalaiset kääntävät lasit päähänsä, ja sitten muutaman viikon kuluttua heidän näkömaailma kääntyi oikeinpäin. Ja tietysti se, että he tekivät asioita sen aikana, niin sehän on se ratkaiseva, että jos tämä tekeminen muokkaa aivoja. Kun lasit otettiin pois, näkömaailma kääntyi pienellä viivällä oikeinpäin. Eli nämä aivot on todella muokkaantuvat. Ja tästä seuraa se, että mitä olet tänä päivänä ja suuressa määrin seurasta siitä, mitä nykyään teet ja mitä olet aiemmin tehnyt. Eli jos tuntuu siltä, että me olemme stabiileja, niin se on pitkälti siitä kiinni, että nämä tavoitteet, ympäristö, niin kuin on aika muuttumattomia. Mikäli haluaa tehdä muutosta, ryhdy vaan rohkeasti tekemään jotain uutta, toki sillä muut huomioiden. Ja tärkeää ymmärtää myös se, että ihmisen persoonallisuus voi muuttua ajan kanssa uuden tekemisen kautta ja muuttuukin. Muutos kylläkin yleensä hidas, jolloin sitä on itse vaikea huomata ja samasta syystä kannattaa varoa, mitä tekee. Eli kyllä jos lähtee huonoille poluille, niin aivotkin sitten ikään kuin oppii huonoille poluille. Ehkä tätäkin sitten voi siltä tavalla reflektoida, että miettiä, minkälainen olin 2 vuotta sitten, minkälainen tuo toinen henkilö oli 2 vuotta sitten, tai 4 vuotta sitten, tai 10 vuotta sitten. Ja silloin on ehkä niin kuin mahdollisuuksia nähdä helpommin näitä muutoksia, mitä on tapahtunut. Mutta ihan sitten johtopäätöksinä tässä haluaisin todeta, että aivojen lepätiloverkosto ymmärtää alati luo tarinoita, ja sosiaaliset suhteemme on tässä keskiössä. Ja meidän tarinat jäsentää sitä, mitä olemme, tekevät maailmasta ymmärrettyä, ne antavat toimintamalleja tuleviin tilanteisiin. Ja se, että tässä on, että elokuvaa voidaan niin kuin käyttää keinona sitten ikään kuin reflektoida näitä tarinoita, tehdä uusia tarinoita, vaikuttaa siihen prosessiin, että minkälaisia tarinoita meille muodostuu, niin tämä on aivan mun mielestä oivallinen menetelmä.
Tarinoita syntyy yksilöiden lisäksi yhteisölle. Näitä voidaan muokata yhdessä elokuvaa katselemalla ja siitä keskustelemalla. Ja ihan lopuksi tuo, että oikeastaan tämmöinen ilo-sanoma, että aivot on erittäin muovautuvat ja suuretkin muutokset on aina mahdollisia. Ja tässä tämä mun esitelmä sitten olikin, ja toivottavasti tämä on herättänyt paljon ajatuksia ja innostusta. No niin, siellä on ilmeisesti mikrofoni päällä. Tervetuloa taas tähän live-lähetykseen, ja meidän pitäisi kohta saada niin, Iirokin mukaan tähän paneelikeskusteluun. Sieltähän hän tuli. Joo, täällä ollaan. Hyvin kuuluu. Ihan tämmöinen triviaali kysymys tähän alkuun lämmittelyksi. Minkälainen sää siellä on? Täällä on oikein kiva. Tuommoinen 20 astetta vähän runsaat ja pilvetön taivas. Ja näin. Joo. Iiro on siis Moskovassa tällä hetkellä ja on mukana tässä keskustelussa. Ja mun toivomus, Iiro, sulle olisi semmoinen, että niin sä kysyisit myös kysymyksiä näiltä henkilöiltä, jotka on ollut mukana tässä meidän hankkeessa, mutta voisitko sä aluksi nyt kertoa, että miten sä niin kuin näet? Vähän sä tuossa lopussa, tuon sun esityksen lopussa sitä mainitsitkin ja puhuitkin siitä, että miten sä oot kokenut, mitä me ollaan tässä niin kuin tehty, että miten sä näet sen? Joo, no mä sanoisin, että tämä on niin kuin tosi tämmöinen niin kuin raikas avaus, ja mä oon hyvin iloinen siitä, että pääsin ikään kuin näkemään tätä projektia. Hyvinhän olisi voinut käydä niin, että mä en olisi koskaan tullut tietoiseksikaan tästä että mitä on niin kuin tapahtumassa, mutta että tämä on tosi innostavaa ja kyllä tässä niin kuin tavallaan myöskin sitten tuo, että mitä tiedämme niin kuin aivojen toiminnasta ja edespäin, niin se tavallaan niin kuin liittyy tähän. Ehkä sillä tavalla, että se saattaa antaa lisävalaistusta, tietysti myöskin se, mitä tiedetään psykologiasta, niin sosiaalipsykologiasta, niin ne niin kuin myöskin kaikki menee tähän samaan suuntaan. Oikeastaan mä voisin näitä muilta paneelisteilta niin kysyä semmoisen, että mikä on ollut tässä semmoinen niin kuin suurin positiivinen yllätys tässä tämän projektin kuluessa. Kuka haluaa vastata ensimmäisenä? Teppo, vastaappa sinä. Siis tässähän on tullut siis todella paljon kun mä oon siis itse opetan käsikirjoittamista täällä TAMKissa, ja kun on niin kuin tavallaan, kun on vuosia luonut fiktiivisiä henkilöitä ja miettinyt, että minkälaisia ne henkilöt on ja mitä ne henkilöt pelkää. Ja sitten kun lähdettiin tekemään sitä, että voisiko tämän siirtää tänne, että lähdettäisiin tuomaan sieltä fiktiivisesta maailmasta sitten tänne niin kuin työyhteisöihin ja todelliseen maailmaan. Että kun on opiskelijoille tuonut sitä, että otetaan todellisesta maailmasta, viedään fiktiiviseen maailmaan, niin miten tämä toimisi toisinpäin? Että otetaan sieltä fiktiivisesta maailmasta, tuodaan todelliseen maailmaan. Ja se on kyllä ollut äärettömän hieno, niin kuin Iiro sunkin puheenvuorossa ja Pertin puheenvuorossa ja Pian tänään, niin huomannut, että kuinka paljon ihmiset on selkeästi saanut ja kuinka paljon se on herättänyt niin kuin mielenkiintoa. Ja tulee semmoinen olo, että nyt ollaan jonkun isommankin asian niin kuin alussa vasta, että ollaan päästy niin kuin pieni askel otettu, mutta on paljon vielä semmoista, mitä voidaan lähteä vielä tutkimaan eteenpäin tässä asiassa. Et sen mä näkisin niin kuin isoimpana semmoisena niin kuin onnistumisena tässä, että ollaan päästy jonkun isomman asian alkuun todella hienosti. Eli vielä, niin tässähän tosiaan on läsnä nyt Teppo Nuutinen Tampereen ammattikorkeakoulusta ja Päivi Roija ja sitten Pertti Ratilainen tässä panelisteina. Niin tavallaan tässä on niin kuin, se, mitä tässä on tehty, on se, että joku on ensin ottanut todellisesta maailmasta, vienyt fiktiivisen maailmaan, tehnyt sinne tarinan, joka pystytään ikään kuin loogisesti, johdonmukaisesti ymmärtämään ja sen lopputulokset. Ja nyt me ollaan tehty sillä tavalla, että me ollaan viety takaisin se sinne todelliseen maailmaan tässä.
ja katsottu, että mitä sitten tapahtuu, kun mennään vähän, tarkastellaan syvemmälle niitä kohtauksia, tilanteita, henkilöhahmoja, mitkä elokuvaa katsoessa normaalisti vähän niin kuin ohitetaan aika nopeasti. Me ei ehditä prosessoida niitä. Nyt se, mitä me ollaan tässä tehty, on se, että me ollaan pysähdytty ja mietitty vähän pidempään sitä. Mikäs teidän vastaus tuohon Iiron kysymykseen oli? No en tiedä, onko mitään semmoista yksittäistä, mutta mua ehkä yllätti se, tietysti kun kuulee erilaisia näkökulmia siitä samasta yhdestä kohtauksesta esimerkiksi, niin sitten mulla jäi jotenkin mieleen siitä, kun meidän ryhmässä oli valokuvaaja, miten hän kiinnittää huomiota väreihin. Eli mitä esimerkiksi sillä harmaalla värillä viestitään siinä elokuvassa. Niin mä en ollut aikaisemmin tämmöiseen niin kiinnittänyt millään tavalla huomiota. Ja nyt mä oon huomannut, että nyt jatkossa, kun mä katson elokuvaa, mä kiinnitän ihan toisella lailla huomiota niihin väreihin. Että mitä niillä halutaan niin kertoa siinä tarinassa. Että tämmöinen niin tuli nyt näin ensimmäisenä mieleen. Joo, ihan tähän väliin tietenkin voin todeta, että elokuviahan tosiaankin rakennetaan sillä tavoin, että siellä on hyvin tarkkaan mietitty myös se väridramaturgia ja lavastukset ja kaikki. Ne ovat myös osa sitä, mikä me sivutetaan vähän niin kuin huomaamattamme siellä. Että, kyllä, että se on ihan totta. Ja tohon liittyen vielä, että elokuvissahan on todella paljon, mikä on just mielenkiintoista nyt kun kuuntelin aivojen toiminnasta, niin elokuvissahan annetaan todella paljon semmoista niin kuin tietoa, mitä me ei oikeastaan edes katsoessaan ymmärretä, että me niin kuin saadaan sitä. Että se tavallaan niin kuin, se vaikuttaa jollain emotionaalisella tasolla meihin, mutta me ei siinä kohtaa edes huomioida sitä. Mutta silloin niin kuin, tavallaan just niin kuin värit, äänet, erilaiset, niin kuin, miten sitä on kuvattu. Siellä on paljon semmoisia asioita, mitä me ei sillä tavalla niin kuin edes rekisteröidä, mutta ne vaikuttaa kuitenkin siihen katsomiskokemukseen. Tuli vaan tästä mieleen, nyt tartun kiinni, kun eikö jossain niin kuin mainoksissa voidaan käyttää jotain tämmöistä, mä en muista mikä se kuvamäärä on, mitä pystytään näyttämään jossain aikayksikössä. Ja sitten jos sinne laitetaan yksi kuva lisää, niin se jotenkin vaikuttaa alitajuntaan. Joo. En tiedä, onko tämä fiktio tai harhaa, mutta jostain muistan kuuleen tämmöistä. Joo, se on ehkä vähän semmoista toisenlaista vaikuttamista. Siinä mennään vähän niin kuin psykologian puolelle siinä. Sä Iiro tuossa sanoit tuossa sun luennossa, että siinä nämä lohdulliset sanat siellä lopussa, että aivot voivat oppia edelleen aika vanhanakin ilmeisesti. Joo, kyllä ovat hyvin muovautuvat. Eli tavallaan se on ollut se mun tämmöinen ikään kuin motto, että olet ja tulet siksi, mitä teet. Kannattaa valita tarkasti ja toisaalta sitten, että se, että miksi on niin kuin persoonallisuus ja aivot, kognitio, ajattelu, näin, niin aika sellainen niin kuin päivästä toiseen samanlaiset, niin se johtuu siitä, että ympäristötavoitteet näin edespäin niin pysyy aika samanlaisina. Eli meillä niin kuin usein ei sitten arissa ole sellaisia kovin isoja muutoksia. Mutta sitten jos muuttaa vaikka toiseen maahan tai jotain vastaavaa, niin sitten se niin kuin lähtee muokkaamaan kyllä äkkiäkin. Vielä jatkokysymys tuohon, että itsekin tässä lähestyn aika pahasti jo 60 ikävuotta, niin kuinka paljon mulla on vielä toivoa, että aivot vielä oppii uusia asioita ja muokkautuu? Kyllä se, ja mä voisin kuvitella, että tässä tämän projektin kuluessa niin olet tehnyt uutta, joka sitten on hyötynyt tästä aivojen kapasiteetista. Mä en tiedä, mulla on tämmöinen mielenkiintokysymys tähän aiheeseen liittyen, että missä määrin siitä elokuvasta sitten ikään kuin voidaan purkaa tämmöisiä yhteisöjen tarinoita. Ikään kuin, että tavallaan nyt on niin kuin yksilö, joka on vaikutteita ja tämmöisiä niin puretaan, mutta että missä määrin elokuvissa sitten on sitäkin, että joku esimerkiksi työyhteisö kuvallisesti elokuvakerronnan keinoin, ikään kuin se, että varmaan välitetään katsojalle, että minkälainen se ilmapiiri on, mitkä se tavoitteet, näin edespäin, niin onko siinä ehkä sellaista mitään hyödyllistä? Kyllä varmasti. Haluatko Teppo ottaa koppi? No siis jos ajatellaan elokuvia, jos ajattelee ja etenkin vaikka TV-sarjoja, niin
vaikka siellä on se aika usein se yksi selkeä päähenkilö, niin kuitenkin siinä päähenkilön ympärillähän on niin kuin joukko ihmisiä ja aika usein se nähdään, että se on semmoinen perheen tapainen tai se on niin kuin, siellä on kuitenkin joukko selkeitä keskeisiä henkilöitä, joiden tarinoita me myös kerrataan ja seurataan ja joita peilataan siihen niin kuin tämän päähenkilön tämmöisessä klassisessa aristoteleellisessa tarinassa, niin peilataan sen päähenkilöön, minkälainen se päähenkilö on, niin peilataan näitä muita henkilöitä. Niin silloin aika usein sitä ei vaan osata ajatella sillä tavalla, että monestihan niin kuin elokuvissa, niin siellä on kuitenkin laajemmin pääosassa joukko ihmisiä, joilla on omat luonteensa, omat tarinansa ja miten he ajautuvat sitten ristiriitoihin ja erilaisiin tilanteisiin sen tarinan aikana. Ja mehän ei tosiaan katsottu kokonaisia elokuvia, mutta meillä oli tämmöisiä esimerkiksi Housut pois, Full Monty, sehän kertoo tämmöisestä yhteisöstä, joka päättää ottaa oman elämänsä haltuun semmoisessa tilanteessa, jossa työt on karanneet toisaalle. Ja niin Band of Brothers TV-sarjasta näytettiin, ensimmäisestä jaksosta näytettiin osia. Ja tietenkin Kuolleiden runoilijoiden seura, joka kertoo tämmöistä poikajoukosta tämmöisessä hyvin autoritäärisessä oppimisympäristössä. Kyllä, ja Pertti, ole hyvä. Niin, mulla vaan herästäisi nyt semmoinen ajatus, kun eilisessä uutisissa oli, että joka 3. suomalainen kokee työelämässä, että ei kerkiä tehdä työtään hyvin. Ja sitten jossain tutkimuksessa me ollaan, niin kuin, että ne kuormittuu siitä, että ne on jatkuvasti vähän niin kuin jäljessä tai ei ole riittävästi aikaa ja niin edelleen, jatkuva kiire ja painetta on paljon. No sitten tämmöisten asioiden tietysti niin kuin tavallaan elokuvan keinoin tuominen, mutta mua kiinnostaisi ihan älyttömästi niin kuin tämmöinen narratiivi avata tätä kautta, että vaikka me ollaan se maailman onnellisin kansa jollain mittareilla, niin sitten me kumminkin tuolla, varsinkin PK-yrityksessä, me hirveästi purnotaan, että meillä on huonoa johtamista. Ja sitten mä aina kysyn, että kuinka moni on mennyt sanomaan sille johtajalle, että tämä johtaminen ei ole nyt ihan ok. No mikä siinä astuu kuvaan? No pelko. Enhän mä nyt voi mennä johtajalle sanomaan. No jos kukaan ei mene johtajalle sanomaan, että se vetää niin kuin ihan vihkoon, niin millä se voisi korjaa suuntaa? Eikö niin? Ja sitten me vaan niin kuin nuristaan nurkissa, että ihan paskaa johtamista. Ilman, että kukaan puuttuu siihen millään tavalla tai se johtaja saisi niin kuin rehellistä palautetta. Mutta nythän sä puhut oikeastaan siitä, että tietoisesti jonkun täytyy joskus aiheuttaa konflikti. Kyllä. Mutta eihän me uskalleta. Eikö niin? Tässä hierarkisessa systeemissä tulee just se, että kun sä oot mun esimies tai sinä oot mun esimies, niin menenkö mä nyt sanomaan, että sä vedät niin kuin ihan vihkoon, koska sulla saattaa olla valta erottaa mut. Eikö niin? Niin mä sitten vaan mutisen ja totean, että ihan paskaa johtamista. Niin. Ja kaikki muut siinä ympärillä yhtyy siihen samaan tarinaan. Niin muuten onkin, mutta kukaan ei me kertoa sille johtajalle. Eli Iiro, kun puhuit äsken tuossa luennossa siitä, että myös yhteisö tekee sitä omaa tarinaa, jotta se tarina esimerkiksi tämmöisessä tilanteessa saadaan paremmaksi, niin tarinahan syntyy ainoastaan, jos on konflikti. Eli jonkun täytyy nostaa se asia konfliktin tasolle pintaan. Ja niin mutta eikö niin? Ei uskalleta, koska pelätään, että siitä aiheutuu jotain minulle tai meille. Ja tuossa on hyvä pointti. Joo, sano vaan Iiro. Niin, tuli vaan mieleen, että sittenhän se on sellainen niin kuin esimiestaitona niin tosi semmoinen keskeinen, että jos joku niin kuin nostaa esiin jotain kriittistä, että sitten ikään kuin tarttuu siihen tilaisuutena. Niin kuin tavallaan ja sillä tavalla osoittaa sille yhteisölle, että niin kuin on valmis ottamaan palautetta vastaan. Mutta siinä mä luulen, että meillä on niin kuin kaikilla tasoilla on niin kuin kasvun paikkaa, että me kyettäisiin ottamaan niin kuin korjaavaa palautetta vastaan, eikä ampumaan niin kuin viestintuojaa. Että mun mielestä yhdessä urheilulajissa on loistava käytäntö, ja se on koripallo. Kun koripallossa tehdään virhe, niin siellä nostetaan käsi virheen merkiksi ylös. Itse pelaaja nostaa itse. Pelaaja itse tunnustaa virheensä. En ole kyllä vielä tavannut semmoista johtajaa kovinkaan montaa, joka niin kuin tekee jonkun radikaalin väärin arvioin tai jotain, niin se olisi ensimmäisenä auditoidessa, hei, minä. Niin.
vaan kyllä se niin kuin yritetään jonnekin jemmaa tai sitten etsitään joku syyllinen työyhteisöstä. Että ensin minä ollut, mutta Päivi ei tullut kertomaan tai jotain. Ja tuossa on toi hyvä pointti, koska tuossahan on se ristiriita, jos ajatellaan, niin kuin, että jos puhutaan hyvästä tarinasta, niin hyvä tarinahan syntyy niin kuin vastakkainasettelusta. Ja silloin niin kuin taas, että mitä tarvitaan, että syntyy hyvä tarina, tarvitaan muutos. Että jos ei joku siellä tarinassa muutu, jos ei joku henkilö opi jotain, ymmärrä jotain, tai sitten ei opi eikä ymmärrä mitään, mutta katsoja tajuaa tämän asian, niin sieltähän syntyy se tarina. Ja silloin sitten taas se siirrettynä just tuohon sun esimerkkiin, että ei synny sitä muutosta, jos ei tavallaan tule sitä vastakkainasettelua. Kyllä. Mä en tiedä, kuka Mikko Kuitunen ainakin käyttää jossain tarinoissa, että mikään ei muutu, jos kukaan ei suutu. Mutta kun me pelätään sitä suuttumista, koska se on niin vahva tunnereaktio, jos joku ärähtää tai korottaa ääntään, niin ehkä tuohon Pertin tuohon kommentti sen verran, että ihan samaa olen niin kuin huomannut noissa valmennuksissa kanssa, että ihmisten on tosi vaikea ottaa vaikeita asioita, tai ei välttämättä edes kovinkaan vaikeita asioita, niin esimiehen kanssa puheeksi. Ja sitten mä jotenkin kuulen sieltä sen, että kun meillä ei ole oikein hyvä yhteys, tai että kun se pomo ei oikein kiinnosta mun jutut, sitten mun mielestä tullaan siihen, mitä sä aiemmin puhuit omassa puheenvuorossa siitä luottamuksesta. Niin ei ole sitä luottamusta, molemminpuolista luottamusta. Eli nythän me tullaan oikeastaan siihen semmoiseen teemaan, jonka mä olen tänne listannut, mikä tuli aikaisemminkin esille, eli niin se, että meillä tämä keskustelun kulttuuri, että ei ole oikein sitä rohkeutta tai uskallusta lähteä niin kuin, että onko meillä valmiutta keskustella asioista, että miten saadaan se maasto valmisteltua sillä tavoin, että se voisi olla tämmöiselle keskustelulle niin kuin otollinen. Näettekö te, nyt vähän johdatteleva kysymys, päästään niin kuin vähän nopeammin. Voisiko tämmöisellä niin kuin elokuvien dramaturgisella käsittelyllä olla joku rooli siinä, että päästäisiin vähän nopeammin sinne asioiden ytimeen? Miten te niin kuin sen niin kuin koette? No, nopea vetäjä voittaa. Se, miten mä ajattelen siitä, niin mun mielestä tällä pystytään madaltaa sitä kynnystä niin kuin tavallaan ottaa puheeksi vaikeita asioita, koska se on neutraali, se on se elokuva, se ei ole tapahtunut mulle tai meille. Ainoa, että se tunnekokemus tietysti tapahtuu jokaiselle katsoessaan sitä elokuvaa. Ja jos se päästään niin kuin sanottamaan, että mitä tämän tyyppinen niin kuin tapahtuma tuolla Valkokankaalla herätti minussa, niin silloinhan me ollaan jo niin kuin sen keskustelun niin kuin ytimessä. Että kyllä mä näen niin kuin sen mahdollisuuden, että tämä voisi, no me ei kategorisesti olla mikään vuorovaikuttaja porukka. Yksi lyhyt esimerkki. Toissapäivänä kävin keskustelua yhden HR-päällikön kanssa. Hänellä on 11 alaista. Mä kysyin, että kuinka monen kanssa olet käynyt viimeisen vuoden aikana kahdenkeskeisiä keskusteluja tunnin verran? 2 kanssa. Miksi meillä on tulkintoja, konflikteja, väärinymmärryksiä, mielensä pahoittamisia? Me ei puhuta ihmisten kanssa. Kyllä. Ja niin itse asiassa tämmöinen jännä huomio tässä nyt, kun tämä pandemiatilanne on pakottanut meidät näihin etätöihin, niin huomattiin juuri itse asiassa Tepon kanssa yhdessä vaiheessa, kun käytiin opiskelijoita tämmöisiä palautteita läpi, ja sitten meillä tuli semmoinen konfliktitilanne, ja niin huomattiin se, että kuinka paljon työstä oikeasti tapahtuu sen varsinaisen tekemisen siinä väleissä. Eli kun sulla on se luento, mutta sitten on ne kahvitauot, sä oot tuolla työhuoneessa, te niin keskustelette siinä keskenänne ja käytte syömässä. Koko ajan kuitenkin niin niitä asioita prosessoidaan ja käydään läpi. Eli niin mehän todennäköisesti tässä nyt tullaan kuitenkin pysymään jonkunnäköisessä tämmöisessä niin hybridisovelluksessa, että meillä on sekä live niin kuin työskentelyä että tämmöistä niin kuin etätyöskentelyä, mutta se, että se työhän ei ole vain se, mitä niin kuin tehdään faktisesti, naputellaan siinä, vaan se on myös, että ne aivot työskentelee myös siellä väliajoilla, niin kuin sä tuossa äskeisessä luennossa aika hyvin näytit, eikö niin? Tähän on myös yksi semmoinen, mitä mä oon niin kuin jo pitkään pitänyt mukana,
että meillä kaikilla on kokemuksia erilaisista koulutus- tai valmennustilaisuuksista. Ja sitten kun kysytään jälkeenpäin, mikä siellä oli parasta, no ne tauot. Koska siellä sitten prosessoitiin niitä asioita, mitä nyt vaikka Iirokin tavallaan heitti tuossa, niin nythän se vasta alkaisi juuri se, mistä sä puhut, eikö niin? Että siitä ruvettaisiin niinku spekuloimaan ja arvioimaan Iiron puheenvuoroa tai jotain muuta. Kyllä, tähän niinku, just mä opiskelen tällä hetkellä työyhteisösovittelijaksi ja meillä on näitä hybridimalleja. Mä olen ollut aina käsi pystyssä, että saako tulla paikan päälle, koska mä koen kuitenkin, vaikka mä olisi 4-5 ihmistä, että siitä saa paljon enemmän, jos se pelkkä energia, kun ollaan samassa tilassa. Ja sitten se just tämä tauoilla keskustelu, että kun siinä puhutaan sitten kaikkea muutakin ja välillä aika syviäkin keskusteluja ja aiheesta ja aiheen ulkopuolelta, niin joka kerta mä oon lähtenyt hymyssä suin sieltä pois. Ja varmaan nyt tämä lepotukiverkosto, mikä tämä hieno sana jäi se nyt tässä mieleen, niin heti linkkasin siihen, että se varmaan aktivoituu myös tämmöisissä kohtaamisissa. Että on hirveän tärkeää. Niin, eikö niin siellä tulee helposti semmoinen yhdistävä kenttä, sama aihealue ja sama mielenkiinto, niin siis kaikki synkronoituu tietyllä tavalla siihen samaan juttuun. On ihan todella tärkeää. Ja siihen saattaa syntyä aika nopeasti luottamuskin niiden ihmisiä, koska on sama aihepiiri ja sitten joku ruokkii, toinen ottaa kiinni vähän, ruokkii sitä keskustelua. Niin Kyllä. Miltä tämä kuulostaa, Iiro? Joo, kyllä tämä sillä tavalla. Ja mä olen itse ajatellut just, että tässä tulee mieleen, että varmaan isompia haasteita on se, että jos on uusia työntekijöitä ja tullut pandemian aikana, niin miten niihin sitten pystyy sitä luottamusta rakentamaan. Sitten toinen tämmöinen haja-ajatus tuli mieleen ihan muistuna tuolta Harvardin yliopistosta, niin siellä oli paljon enemmän sitä kahvittelua. Ja tämmöistä väliä ja yhdessä lounaalle ja tämmöistä. Eli mikä saattaa kuulostaa paradoksaaliselta, sitähän voisi ajatella, että kun on tämmöinen niin sanottu huippuyliopisto, niin kaikki tietysti pitäisi nakuttaa siellä tavallaan tauotta 24/7, mutta näin ei suinkaan ollut asia. Joo, ja se ajattelee antaa luovuudelle. Niin. Ja sille just, että yhdessä tehdään ja syntyy ideoita. Ja sillä tavallaan, että kun syntyy hyvä idea, niin sitten tietenkin mennään tekemään, mutta tavallaan sitä ei voi oikein sillä tavalla puurtaa sitä hyvää ideaa. Mutta tämähän tulee jo meidän fysiologiasta. Että kaikki meistä, jotka tunnistaa parasympaattisen ja sympaattisen hermoston käyttäytymisen tai toiminnan, niin sehän on aina parasympaattinen hermosto. Varmaan aktivoituu silloin, kun mitkä ne on ne lepotilat, niin silloin ihminen kokee olevaan turvassa, rauhassa ja silloin se voi olla luova. Ihminen, joka tikkaa hulluna eteenpäin, multitaskaa tai jotain, ei se ole mikään luova, se on suorittaja. Oliko sulla? Joo, siis oli tosta, että sehän on just tämän elokuvan, mitä tässä ollaan tehty, tämä analysointi, kun jos ajatellaan, että elokuvien päätehtävähän on herättää niitä tunnekokemuksia. Ja sitten taas se, että oikeasti keskusteltaisiin oikeassa elämässä, niin sehän vaatisi sitä, että mennään tunnetasolla. Se vaatisi sinne tunteisiin menemistä, mikä herättää taas niitä epävarmuuksia ja pelkoja sitä kautta. Ja sitten taas, jos ajatellaan hyviä elokuvia, niin nehän on loppujen lopuksi tarinoiltaan hirveän yksinkertaisia, selkeitä ja loogisia. Ne on kauhean yksinkertaisia oikeastaan ne rakenteet tai ne tarinat niissä, koska just niin kuin Iiro puhui tuossa, että ihmisen aivothan voi tarttua ihan mihin tahansa ja ruveta keskittymään johonkin niin kuin yksityiskohtaan siellä tarinassa. Ja sitten kun taas ne tarinan tekijät, kun ne on yrittänyt, että hei, keskittykää tähän, niin saatte mahdollisimman parhaan niin kuin tunnekokemuksen siitä. Eli loppujen lopuksi ne kaikki niin kuin konfliktitilanteet ja nääkin, ne on loppujen lopuksi varmaan oikeassakin elämässä hirveän yksinkertaisia ja selkeitä ja loogisia. Kyllä. Jos niihin vaan uskallettaisiin mennä, jos niitä uskallettaisiin vaan niin kuin tunnetasolla yksinkertaisesti puhua. Mutta kun me pelätään, me tehdään niistä monimutkaisempia omissa päissämme ja isompia kuin ne on. Kärpäistä tulee härkästä. Meidän täytyy kohta mennä tuonne yleisökysymyksiin, niin vielä semmoisen tavallaan niin kysymyksen Iirolle, että eikö ole, niin taas johdatteleva kysymys, eikö ole niin että, onhan näin, että
kun me esimerkiksi katsotaan elokuvaa tai TV-sarjaa, meidän ikään kuin me kytketään meidän oma aivotoiminta jo niin kuin, vähän niin kuin semmoiseen save-tilaan tai silleen, että me vähän niin kuin irrotetaan, jotta me voidaan seurata niitä henkilöitä siellä ja kokea heidän tunteitaan. Eikö se jotenkin näin mene se juttu vai miten se menee? Joo, kyllä siinä niin kuin mennään sellaiseen vähän erilaiseen moodiin. Sitten käytetään englanninkielistä termiä suspension of disbelief. Eli tavallaan me ikään kuin annetaan itsemme uskoa siihen, että tämä elokuva on totta. No sitten varmaan nyt elokuvaohjaajana tiedät, niin siellähän on sitten sellaisia, niin kuin, mitä elokuvaohjaaja ei saa tehdä, jotta se ei niin kuin rikkoonnu. Eli joku keskilinjan ylittäminen muistaakseni. Ja sit, tai katsoo kameraan. Niin, niinpä. Joo, näitä tällaisia. Niin, mutta kyllä se on niin kuin, mutta sitten tietysti myöskin tiedämme, että jos verrataan sitä, että miten dokumenttia prosessoidaan ja miten se tämmöistä fiktiivistä. Ja se voi olla myöskin ihan sellainen tilanne, että näytetään joku fiktiivinen pätkä ja sanotaan, että tämä on dokumentti tai sanotaan, että tämä on fiktiivinen. Niin silloin esimerkiksi niin katsoo sitä dokumenttipätkää tai luulen, että tämä pätkä on dokumentti, niin ne niin tunnereaktiota aivoissa on paljon vahvemmat. Aivan, tuo on mielenkiintoinen. Saanko kysyä teiltä kaikilta ehkä ja Iiroltakin siis, mä mietin kun joskus kun katsoo elokuvaa, joka on hirveän vaikuttava, se ei välttämättä ole kauhean iloinen ja positiivinen ja sitten varsinkin jos se loppuhuipentuma on semmoinen niin kuin todella voimakas, niin mulla saattaa mennä pari päivää, kun mä prosessoin sitä ja mä jään johonkin ihan semmoiseen omaan maailmaani. Niin mä mietin, että mitä tässä niin kuin tapahtuu jo aivojenkin näkökulmasta ja miten te kommentoitte tätä, miten mä siihen reagoin. Että ne on ollut tosi niin kuin, oikein niin kuin hämmentävän voimakkaita ne kokemukset. Mitä siinä niin kuin tapahtuu? Kommentoisin sille, että siinä on tekijä onnistunut. Niin. Joo. Iirolla, onko sulla tähän joku vastaus? Joo. No mä tietysti semmoinen, niin kuin sanotaan, no tietysti nyt sitten puhutaan patologiasta, mutta ja ei tässä siitä ole kyse, mutta että semmoinen niin kuin traumatisoituminen, niin sehän on juurikin sitten sitä, että niin kuin tiedätkö, kun on hyvin voimakas emotionaalinen kokemus, niin siihen joutuu ikään kuin palaamaan, sitten joutuu ikään kuin uudelleen työstämään monta kertaa ja eri näkökulmista, mutta että mutta sitten tässä on vielä ehkä semmoinenkin asia tuli vaan mieleen, että kun sanoit sen patologia, että jos me ajatellaan ihmisen kokemusmaailmaa tai sen tunteiden sieto- tai käsittelytaitoja, niin toisessa ääripäässä saattaa olla niin kuin joku patologinen tila, joka ei tunne eikä koe mitään, ja toisessa ääripäässä tämä vaikka nyt erityisherkkä ihminen. Ja se erityisherkkä ihminen saattaa kokea jonkun asian hyvinkin voimakkaasti, ja sitten tämmöinen, joka ei tunne eikä koe mitään, niin ei vaikuta mihinkään. Ja me kaikki ihmiset ollaan tällä, jos tämä nyt olisi jana, niin kaikki meistä on jossain kohti sitä janaa ja joihinkin vaikuttaa, joihinkin ei vaikuta. Ja jos otetaan yksittäinen tapahtuma, vaikka niin kuin tämä tapahtuma tänään tässä, niin sä oot kokenut tämän tällä tavalla ja mä oon kokenut tämän tällä tavalla. Ja molemmat kokemukset on aitoja. Joo, ja mä siis uskon tuohon just, että sehän on siitä, että kuinka sä tavallaan samastut ja menet siihen elokuvan maailmaan sisään. Muistan aikanaan, kun vein pojan ensimmäistä kertaa elokuviin. Ja sitten se oli vielä kolmiulotteis, että oli lasit päässä, niin poika samastui niin kovasti siihen, että siellä nousi 39 astetta kuumetta sen leffan jälkeen. Se oli niin kova se kokemus, että se ei ollut koskaan ennen ollut. Se sali, se tilanne, se kaikki, se pimeys siellä, niin se meni niin syvään siihen elokuvaan sisään, että sitten se oli kuumeessa seuraavan päivän siitä kokemuksesta. Ja lapsethan samastuu tosi kovasti sinne. Ja se on sääli jotenkin se, että kun huomaa, miten isosti lapset menee vaikka teatteriesityksissä sisään, että ne kommentoi sinne lavalle niitä asioita. Mihin me hukataan se kyky
kun me vanhetaan, että me mentäisiin niihin tarinoihin niin lujaa. Meistä tulee järkeviä. Vielä tuohon Päivin siihen, että niin kyllähän siinä on toteutunut semmoinen elokuvan tekijän ideaalitilanne, että parhaimmillaanhan siellä on se tunnekokemus, mutta sitten siellä on sen tunnekokemuksen sisällä pitäisi olla myös tarinallisesti joku oivallus, joka on saatu välitettyä sen katsojan sydämeen. Joku, joka on jäänyt askarruttamaan. Se oivallus siellä jää niin kuin muhimaan. Mutta nyt meidän täytyy mennä yleisökysymyksiin, mikäli semmoisia on tullut. Onko Päivi? No niin, täällä muutama niitä on tullut. Aikamme taitaa kyllä olla hiukan vähissäkin vissiin, mutta ehkäpä kerkeen täältä ottaa yhden. Ota parhaat. Täällä on yksi oikein filosofinen kysymys, kun Perä taisi puhua siitä, että totuudesta ja sanoit siinä sitten varmaankin, että sitten sinä olet ehkä se ainut, joka tietää sen totuuden, niin täällä sitten kysytään, että mistä se valmentaja tietää, että mikä on totta, että kertojilla on aina oma näkövinkkeli asiaan ja oma tarinansa joka tilanteeseen, ja tämä taitaa liittyä myös siihen, mitä Iiro kertoi siitä sisarusten elokuvasta, että kuinka ihmiset jopa, ainakin jos tulkitsi oikein, niin vähän yrittää huijata omia aivojaankin käyttäytyäkseen sosiaalisesti ehkä niin kuin sitten hyväksyttävästi ja aivot taisi kertoa sitten jotain muuta, mutta onko teillä tähän jotain kommentteja tai mielipiteitä? Joo, kun kerran nimi mainittiin. Muutenhan mä en puhuisi mitään. Joo, tässä me tullaan nyt itse asiassa tämän draama-elokuvaan, niin kuin, että kun mä kerroin siinä omassa puheenvuorossa, että voi olla, että mä tiedän sitten aika paljon niistä asioista, mitkä siellä ei ole kunnossa tai on kunnossa, niin siinähän tämä elokuvan katsominen voisi tulla niin kuin rooli. Koska siellä on sitten, olkoon se ryhmä 5 tai 8, niin siellä on 5 tai 8 tarinaa. Sitten ne täytyisi tuoda niin kuin samalle kartan sivulle, tai mikä se käsite nyt ikinä onkaan. Ja siitähän se prosessi niin kuin vasta alkaa, että ruvetaan sitten niin kuin katsoa, että mikä on totta ja mikä ei ole totta. Ja tämä on mun mielestä se kohta, että jos nyt ajatellaan vaikka konkretiaa, niin mä menen jonkin työyhteisöön, mä haastattelen sen 10 ihmistä. Sitten mulla on jonkinnäköinen käsitys siitä, että mitä siellä menee. Niin siinä kohti mä voisin soittaa teille jommalle, että hei, tämmöinen juttu, tämmöisiä tarinoita, mistä elokuvasta saataisiin tähän pätkät, ja voitaisiin ruveta niin kuin jauhaa sitä ihmisiä samalle kartalle. Ja tämä on mun mielestä se hienous koko tässä jutussa. Ja siihen mä haluaisin tämän niin kuin viedä. Hyvä. Oliko vielä lisää? Niin keksikää vaikka jotain. Jos... Joo, täällä on sitten on ihan konkreettinen kysymys siitä, että nyt tätä menetelmää on näissä työyhteisöissä käytetty, mutta onko ollut mielessä tai ajatuksia siitä, että missä muissa näitä dramaturgian menetelmiä, minkälaisissa yhteisöissä, ympäristössä tai ryhmissä tätä samaa menetelmää voisi ehkä jumpata ja hyödyntää? No kyllä mun nähdäkseni tätä pystyy soveltamaan oikeastaan melkein missä tahansa. Aika ihan noin laveasti lausuttuna, että meidän alkuperäinen ideahan oli silleen, niin kuin Tepolla oli yhteyksiä tänne niin sote-puolelle, että meillä oli tarkoituksena lähteä koeponnistamaan sitä tuolla niin niin kuin lääkäreiden, sairaanhoitajien maailmassa. Tai sitten tätähän pystyy soveltamaan myös ihan asiakaskontakteissa, niin kuin liittyen niin kuin ihan niin kuin myyntimaailmaan, ihan mihin vaan periaatteessa. Ja kouluissa. Kyllä mä nyt huomaan itse, että mä katselen elokuvia ja erilaisia dokumentteja, ja kyllä mä oon nyt tässä viimeisen puolen vuoden aikana lähetellyt mun asiakkaille, yksilöasiakkaille, että katos tää pätkä ja käydään siitä keskustelu, mitä se sussa herätti. Oliko vielä? No ja kyllä ihan sellainen kuin yksilöterapiakin. Kyllä, nimenomaan. Niin. Joo, kun mä sanon sitä aina opiskelijoille, kun ruvetaan ensimmäisenä vuotena opiskelemaan, että kun ruvetaan käymään dramaturgillisia asioita läpi, niin mä sanon, että se on ihmiskäyttäytymistiedettä. Eli ruvetaan tutkimaan, miten ihmiset käyttäytyvät tietyissä tilanteissa paineen alla ja miten sieltä paljastuu se ihmisten todellinen luonne. Ja silloinhan se tavallaan ajattelu on siirrettävissä ihan mihin tahansa yhteisöön. Tai... Miksi se käyttäytyy niin kuin se käyttäytyy. Niin, sehän on se kysymys loppupeleissä. Kyllä. Ja musta silleen tässä ehkä yksi semmoinen oleellinen juttu on se, että me ei tosiaankaan olla katsottu koko elokuvia. Että me ollaan seurattu tiettyjä henkilöhahmoja ja heidän
tarinansa kehitystä sinne loppuun tiettyjen avainkohtausten kautta. Eli se, mitä me ollaan tehty, että niin katsojahan ikään kuin pääsee mukaan just siihen tarinaan, siihen henkilöön, se lähtee niin kuin samaistumaan siihen, niin sitten se pannaankin poikki yhtäkkiä ja sitten käydäänkin läpi sitä, että mitä te näitte, mitä siellä oli. Eli ei anneta katsojan niin vajota kokonaan sinne unimaailmaan, mikä siinä on tarjolla, koska että pakotetaan tavallaan niin kuin analysoimaan se tilanne ja se henkilö ja mitä siinä tapahtuu, jotta päästään vielä syvemmälle siihen, että mistä se tarina kertoo. Ja sitten otetaan seuraava kohtaus sieltä vähän myöhemmin, katsotaan sama henkilö toisenlaisessa tilanteessa. Taas pannaan se poikki. Tämä on minusta niin kuin aika tärkeää tässä, että sitä ei katsota vain sitä elokuvaa kokonaisuutena, vaan että me mennään sinne tarinan tiettyihin yksityiskohtiin kiinni. Joo, tämä on mun mielestä tosi tärkeä juttu. Että ei ole mitään järkeä katsoa 2,5 tunnin leffaa ja sitten muistella, mitä siinä tapahtuu. Vaan että jos se on niin kuin tämmöinen työyhteisöön liittyvä, niin siellähän on joku kipupiste, mitä haluttaisiin avata. Niin sitten täytyy hyvin täsmällisesti miettiä, että missä se tulee esille. Ja sitten siinähän on se niin kuin tavallaan ainekset sytyttää se nuotio. Ja sitten se tietysti asettaa sen fasilitaattorin tai ohjaajan tai kuka se onkaan, niin kuin hänen taidot jonkinnäköiseen niin kuin puntariin sitten, että kykeneekö hän sytyttämään sen nuotion sen elokuvan avulla. Oliko Päivi vielä kysymyksiä siellä? Joo, täällä on vielä yksi kysymys sitten, olkoon se sitten vaikka viimeinen. Eli miten valikoitte elokuvia? Voisiko esimerkiksi ottaa suomalaisia elokuvia? Vastaisiko paremmin ihmisten kulttuurista maailmaa ja auttaisiko monikulttuurisissa ympäristöissä avaamaan suomalaista sielunmaisemaa? Onko tämmöisellä merkitystä? Teppo saa vastata tähän. Siis tämä oli hirveän hyvä kysymys. Me käytiin yhdessä työyhteisössä, me käytiin sitä keskustelua, että kun oli niin kuin englantilaisen työväenluokkaan oleva Housut pois -elokuva, niin käytiin sitä keskustelua, että kuinka paljon ihmisten käyttäytymiseen vaikuttaa se kulttuuritausta siellä. Eli miten ne ihmiset tavallaan niin kuin, kuinka pahasti ne nyt haukkuivat yhtä henkilöä siellä vai onko se siinä kulttuurissa mukana. Että se oli, huomattiin se itsekin tuolla, että totta kai niin kuin ei ole mitään syytä, että miksei voisi olla suomalaisia elokuvia mukana siellä. Että se tärkeintä on kuitenkin se just, että mitä siitä lähdetään niiden henkilöiden kautta tutkimaan. Että onko se arvomaailmaa, onko se henkilön muutosta, minkälaisia konflikteja lähdetään sieltä tutkimaan. Sitten lähdetään etsimään sitä, että on se suomalainen, on se amerikkalainen, on se kiinalainen, on se ihan mikä maalainen elokuva tahansa, missä se niin kuin asia tulisi kaikkein parhaiten konfliktien kautta näkyväksi. Niin sehän on siinä elokuvavalinnassa kaikkein tärkeintä. Kyllä, ja niin tuohon lisäisin vielä sitten semmoisen, että että toki voi olla suomalainen, mutta nyt mä unohdin, mitä olin sanomassa. Mitähän se mahtoi olla? Mä voin täydentää. Mietissä. Niin. Mä kerron, mitä sun piti sanoa. Okei, joo. Hyvä. Me jossain kohti tätä prosessia käytiin semmoista keskustelua, että olisi kirjasto. Niin kuin näille, jotka sitten mahdollisesti ohjaa tai vetää näitä keskusteluja tai näitä niin kuin juttuja, niin se kirjasto varmaan olisi semmoinen keskeinen juttu kumminkin, että tässä elokuvassa niin kuin jollain tavalla käsitellään arvoristiriitoja tai mitkä ne otsikot nyt sitten onkaan. Niin se, mitä mä olin sanomassa, oli se, että kyllä se tärkeintä on se semmoinen teemallinen, tarinallinen niin kuin kaari, mikä siellä on. Että kyllä se käsittely voi löytyä ihan hyvin suomalaisesta elokuvasta kuin minkä muun maalaisesta tahansa, mutta että mikä siellä on se tarina, mitä siinä on käsitelty, minkälaisia asioita siinä on käsitelty ja miten ne on siinä tuotu esille siinä ja mikä on se lopputulema, että sanotaanko se elokuvan lopussa just, että joka kuuseen kurkottaa, se katajan kapsahtaa. No ehkä me ei tämmöistä elokuvaa haluta näyttää. Näytetään mieluummin toisenlainen. Eli jos meidän suomalaisessa kulttuurissa, mä en tiedä, kyllä meillä on aika positiivisia tarinoita nykyään siellä. Uusi sukupolvi tekee silleen uudenlaisia positiivisempia storeja siellä. Haluaako Iiro vielä todeta jotain? Nyt me ruvetaan
lopettelemaan. Joo, mä oikeastaan ihan sellaisen ajatuksen tässä nostan esiin. Tässä on vähän kysymyskin samalla, että missä määrin käytetään sellaisia menetelmiä tässä työskentelyssä, että niin kuin näytetään, että jotkut tai joku henkilö on jossain tilanteessa ja sitten tulee se hetki, että sen pitäisi niin kuin toimia jotenkin. Ja sitten pysäytetäänkin siihen ja kysytään sitten niin kuin katsojilta, että miten hän ajattelee, että se jatkuu. Mitä tämä henkilö tekee, miten se toimii. Että ikään kuin sieltä mä veikkaisin, että paljastuu yksilöllisiä eroja aika paljonkin sen osat, kun ihminen ikään kuin projisoi sitten niin kuin ikään kuin itsensä kautta mallintaa tai sitten jotenkin niin kuin mielessään olevien esimerkkien, jona hän on nähnyt tämän henkilön. Ja tämä voisi ehkä tarjota niin kuin työkaluja jossain tilanteessa. Mitä? Tuo on hyvä ehdotus kyllä ja hyvä ajatus. Tavallaan jossain määrin ehkä sitä on käytettykin jossakin kysymyksissä, mitä on tehty. Ne apukysymykset tietyllä tavalla. Joo. Mutta nyt meidän täytyy ruveta lopettelemaan tässä. Multa jo vaaditaan tämmöisiä loppusanoja tähän. Kiitos Iiro sinne kauas Moskovaan ja niin kiitos kaikille meille läsnäolijoille ja erityiskiitokset kaikille näille yrityksille ja henkilöille, jotka ovat olleet mukana tässä meidän projektissa. Me ollaan opittu paljon tästä ja niin sinne yrityksiin me ollaan lähettämässä tämmöisiä pieniä niin kuin elokuva-aiheisia, elokuvaan liittyvää niin kuin tämmöistä lahjaosastoa tässä sitten myöhemmin tämän loppukevään aikana, että semmoista on odotettavissa. Katsotaan nyt, mitä se sitten on. Toivotaan, että ihmiset, että te jatkatte elokuvien, TV-sarjojen katsomista ja niin mietitte niitä henkilöhahmoja siellä vähän niin kuin Pera sanoi tuossa, että mitähän toi henkilö siellä pelkää, niin se on semmoinen avainkysymys siellä niin kuin draamoissa. Että tuossa oli yksi semmoinen niin kollegani Teppo Nuutinen, joka sattui muuten istumaan tuossa, joskus totesi TV-sarjoista tällä tavoin, että elokuvissa sillä päähenkilöllä sillä on joku haava ja sitten elokuvan kaari on yleensä semmoinen, että se joko paranee tai sitten se tuhoutuu se henkilö. TV-sarjassa sillä on henkilö, jolla on joku haava, mutta sen takia, että meillä on tämmöiset niin kausi, niin kuin tulee aina uusia kausia TV-sarjoista, niin sitä haavaa ei ikään kuin kurota umpeen, se ei parannu koskaan. Mutta mä luin yhdestä toisesta tämmöisestä, niin mä en muista valitettavasti tämän kirjailijan nimeä, joka mainitsi, että kun jollekin henkilölle tapahtuu jotain kohtalokasta, niin hän alkaa vuotaa, ei verta, vaan maitoa, jolla hän voi ruokkia kuulijansa kertomalla sitä tarinan muodossa. Että olisiko tähän hyvä päättää? Kuulostaa hyvältä. Kyllä. Selvä, kiitos. Kiitos. Joo, kiitoksia. Kiitos. Joo.